viikon ja tänään meillä on aiheena Exoten palvelut. Viime viikolla harjoiteltiin tätä TE-keskuksen luennolla ja onnistui hyvin. Nettikuvaukset tai tämä YouTube-pätkä on jo siellä sivuilla, sitä voi käydä sieltä katsoa uudestaan. Semmoisia teknisiä ohjeita annan nyt sitten ihan siellä lynkin välityksellä paikalla oleville, että jos on ongelmia, tulkaa pois sieltä yhteydestä, menkää uudestaan ja kokeilkaa sillä tavalla, että joillekin on joutunut jopa muutaman kerran menemään sitten sinne, että jos ei se lynk-yhteys ole toiminut. Ja jo tässä kohtaa sanon, että olikohan se nyt 13.8. sähköpostini yhteydessä on kaikkiin näihin palveluverkkoluennoihin ilmoittautumislinkki ja sitten tämä lynk-linkki. Nyt tässä on jo aamulla kerennyt sen verran vähän niin kuin keskustelua käydä, että pitäisi jaksaa kelata se viesti sinne alas asti, niin sieltä löytyy jokaisesta ilmoittautuminen ja linkki tähän luentoon. Mutta mennään päivän agendaan. Jenna Ahlberg on nyt varmaan vielä jossain tuolla hoitelees. Jenna tulee tonne lukemaan chattiviestejä ja keskeyttää luennoitsijan aina siinä kohtaa, kun tuolla langoilla joku kyselee jotakin. Tämä järjestely oli aika hyvä. Viime viikolla jatketaan sitä samaa. Olemme laittaneet tonne nyt tämän rivijärjestyksen. Missään nimessä tuonne taakse ei mennä, johtuen siitä, että tämä mikrofoni on tässä eessä. Kysymykset täytyy kuulua myöskin tonne, niin sen takia ollaan nyt vähän niin kuin pakotettu teitä tänne eturiviin, mikä on varmaan ihan hyvä. Joo, katsotaan vielä muistivirkistykseksi. Eli tämmöinen luentosarja päätettiin siellä ohjaamopäivillä alkukeväästä, että näihin mennään ja teidän toivomuksesta opimme, mitä kukakin tekee tässä palveluverkossa ja pystyttäisiin ehkä sitten niitä päällekkäisyyksiä karsimaan, jos semmoisia on, ja ymmärretään toistemme toimialat ja tehtävät. Ja nimenomaisesti, mitä voitaisiin kehittää tässä matkan varrella semmoisia asioita yhdessä, että siitä olisi sille nuorelle hyötyä, meille tässä työntekemisessä hyötyä, niin se on meillä nämä tavoitteena näissä luennoissa. Tänään vuorossa Exoten palvelut ja siellä on äänessä aikuissosiaalityöstä Toivo Nyyssönen, sosiaalityöntekijä, sosiaaliohjaaja Sirkku Putto, velkaneuvonnasta Merja Korhonen ja sitten nuorten pajalta Anu Lounatvuori. Ja jatkuu vielä, ensi viikko huilataan, sitten 2.9. on Typin ja Kelan palveluista luento ja 9.9. missä on Lappeenrannan kaupungin nuorisotoimen, liikuntatoimen, mitä kasvatusopetustoimi. Siellä on myös joitain Exoten palveluita vielä siellä, mutta näihin luentoihin niin päivitetään sitten nämä puhujat, kun saadaan sieltä selville. Tämä viimeinen 9.9. luento on varmaan kestoltaan ehkä se pisin, kun siellä on niin paljon näitä puhujia, että tarkoituksena on, vaikka meillä on 12 varattu aikaa, niin olemme vaan sen verran, kun puhetta ja tarinaa riittää ja kysymyksiä riittää ja sitten lähdemme kotiin. Mutta ollaan varattu aina tähän 12. Ja sitten näiden kokemusten jälkeen nyt sitten mietitään, että mitä jatkoa tulee. Tiedän, että varmasti tulee jatkoa, mutta sitten rytmitetään se uudestaan, että onko loppusyksystä vai alkuvuodesta. Täällä on vielä paljon toimijoita, jotka haluaisivat tulla kertomaan sen oman palveluverkkonsa ja asiakaskontaktinsa ja muun. Ja katsotaan sitten, että mikä se on hyvä ajanjakso sille. Ja tosiaan luento etenee sillä tavalla. Nyt kun meillä on useampi puhuja tänään, niin me ei nyt mitään aikarajoitusta anneta. Meillä on varmaan se tietyn verran sitä tarinaa siinä tulossa. Kysymyksiä toivotaan, että esitetään niin sieltä lynkin kautta kun sitten ihan livenä tästä salista. Ja tosiaan tuossa näkyy tuo nettiosoite nyt, mistä meidän nuorisopalvelut, Etelä-Karjalan ohjaamo, ja sieltä löytyy tuo YouTube-pätkä siitä viime viikkoisesta luennosta. Ja 13.8. se minun lähettämä viesti
on sellainen, missä sitten on ilmoittautuminen tähän luentoon ja linkki tähän lynkkiin, mikä nyt on juuri käynnissä. Sitten kun kelaatte sitä vähän alemmas sitä viestiä, niin väri vaihtuu. Olikohan punaisesta siniseksi. Siinä on sitten sen seuraavan typin luennon ilmoittautuminen ja lynk-yhteys. Ja vielä kun kelataan alemmas, siellä on ilmoittautuminen siihen viimeiseen. Halusin tämän nyt laittaa kerralla, koska jos näitä kalenterikutsuja tuutataan niin teillä on sähköpostit täynnä ja menee sekaisin, että mihin, niin ajattelin, että helpotan tätä asiaa, niin välittäkää nyt sitä minun 13.8. viestiä työyhteisössä ne eteenpäin, jos epäilette, että joku on jäänyt rannalle. Olisi halunnut ehkä lynk-yhteyden kautta olla siellä kuulolla, mutta ei ole viestiä saanut, niin sieltä pystyy ilmoittautumaan niihin loppuihinkin. Ilmoittautuminen on siitä tärkeää, että me tiedetään, kuinka paljon on läsnä täällä väkeä, niin noita kahvipannullisia ja muita. Se on se tärkein syy. Tänne voi tulla, vaikka ei olisi ilmoittautunutkaan. Ei ole mitään hätää, ihan mielellään otetaan paikan päälle väkeä. Mutta tähän lynk-yhteyteen ei pääse kuin sillä linkillä, mikä siinä sähköpostissa on. Et se on tärkeää tietysti, että se on juurikin se. Ja kertaus on opintojen äiti, että etsimme ratkaisuja siihen, että miten me pystyttäisiin sen nuoren polkua, oloa ja eloa helpottamaan siinä, että hän saisi nopeammin sen palvelun ja nimenomaisesti niin, että ei tulisi sitä pois lähettämisen kulttuuria, että tämä ei nyt kuulu minulle, vaan leppäs nyt tonne. Että otetaan se asia siinä aina kerrallaan hoitaakseen ja kaiken näköistä huoltahan meillä heistä on ja siinä on niitä mainittu, mitä meillä on mielessä ollut tässä jo yhdessä tuumattuna, kun tätä ohjaamotoimintaa aloittaa. Minun puolesta lämpimästi tervetuloa. Ei muuta kuin pistetään ensimmäinen puhuja käyntiin. Oletteko sopinut keskenään, niin kuka tulee ekana? Molemmat. Työ tuutte molemmat, selvä. Onko Mikko tää kohta hyvä, missä olisi hyvä niin kuin seisoo? On vähän riippuvainen. Vai? Videosta sen näkee. Joo. Ja teidän tää PowerPoint on täällä alhaalla. Se löytyy tuosta ohjelmasta. Se keskimmäinen. Ja sitten laitetaan tuolta sen laajaksi. Ja miten vaihdattu tästä? Joo. Hyvä. Joo, hyvää huomenta meidänkin puolesta. Eli mä olen sosiaaliohjaaja Sirkku ja työskentelen tuossa naapuritalossa aikuisten keskuksessa aikuissosiaalityössä ja siellä vielä pienemmässä laatikossa nuorten tiimissä. Ja vierelläni on kollegani Toivo Nystönen ja sosiaalityöntekijä samasta paikasta. Ja Sirkku kertoo nyt aluksi vähän tästä uudesta Uljaasta aikuisten keskuksesta. Joo, eli tosissaan tämä aikuisten keskus, jonne on nyt keskitetty aikuisten psykososiaalisia palveluita, Exoten palveluita. Eli täällähän Exotella on paljon palveluita, eli ihan pikkunen pala Exoten palveluita tänään täällä esitellään. Lähinnä kohderyhmänä juuri nuoret aikuiset. Eli aikuisten keskus avautui ja valmistui tuossa helmikuussa, jonka saman katon alle meille sitten siirtyi hyvin monia toimijoita. Ja tämä tarkka osoite on Valtakato 51 ja kerros on numero 3. Ja asiakkaille on helppo aina neuvoa, että tulkaa sen uuden sivan vierestä, eli se on siellä Valtakadun puoleinen sisäänkäynti. Pääsisäänkäynti on vähän hassusti niin kuin tuolla sisäpihalla, mutta asiakkaat on pääsääntöisesti löytäneet ihan hyvin maamerkkinä siva tuonne meidän palveluiden piiriin. Ja tällä hetkellä meidän taloon on siis kokoutunut aikuisten psykososiaalisista palveluista aikuissosiaalityö, jota me nyt Toivon kanssa edustetaan, ja näitä nuoria aikuisia. Ja talous- ja velkaneuvonta, joka meidän jälkeen sitten Merja Korhonen tulee esittelemään niitä palveluita. Sekä siellä on sitten maahanmuuttopalvelut, ja maahanmuuttopalveluissahan on myös paljon nuoria asiakkaita. Heidän edustajaa ei ole tänään täällä paikalla. Ja sitten meidän talossa myös toimii TEOT-palvelut, eli työelämää osallisuutta tukevat palvelut. Ja sieltä on sitten tänään esittelemässä nuorten pajatoimintaa työpajakoordinaattori
hirveän vaikea nimi, työpajakoordinaattori Anu Lounavuori. Ja sitten vielä saman katon alla on psykososiaalisen kuntoutuksen liikkuva toiminta, eli liito. Meidän talo on auki arkisin 8–16, mutta liitoväki myös työskentelee viikonloppuisin ja ilta-aikaan jonnekin määrittelemättömään aikaan. Että he kirjaimellisesti liikkuvat. Ja meillä myös sitten toimii aikuisten keskuksessa neuvontapiste, matalan kynnyksen piste, joka on arkisin auki samalla tavalla 8–16, jolloin kuka tahansa kansalainen tai meidän asiakaskuntaan kuuluva voi tulla tähän neuvontapisteeseen. Meillä on kaksi huonetta, jossa on virkailija sitten tavattavissa. Ja siellä ei mitään vuoronumerosysteemiä sinänsä ole, vaan että sitten tullaan sinne taloon ja heitä palvellaan ja opastetaan, ohjataan ja neuvotaan. Ja pitemmittä puheitta, kun meillä on aika rajoite tässä, mehän voitaisiin puhua vaikka päivä plus toinenkin aikuissosiaalityöstä, niin päästään Toivon lauteelle. Ole hyvä, Toivo. Kiitoksia Kirkku. Eli tosiaan, vaihda vaan nyt sitten pikakalvoin. Seuraavaksi muutama sana nyt sitten tarkemmin, että mitä tarkoittaa nyt sitten aikuissosiaalityön nuorten parissa Lappeenrannassa. Eli meillä on kohderyhmänä tässä nykyisessä nuorten tiimissä alle 25-vuotiaat ammattikouluttamattomat nuoret, joita on noin sellainen 300 tällä hetkellä Lappeenrannan alueella ja meidän tiimin asiakkuudessa. Ja työntekijöinä meillä tässä tiimissä on mun sosiaalityöntekijän lisäksi Sirkku ja Tuulia, jotka toimii sosiaaliohjaajina, ja sitten Sanna, joka on etuuskäsittelijänä. Ja nyt tässä kevään aikana on saatu silleen semmoista vahvistusta tuonne aikuisten keskukseen, että meillä on ollut mahdollista psykiatrista sairaanhoitajaa myös käyttää niin tarvittaessa sitten asiakastapaamisissa työskentelyn tukena, mikä on havaittu oikein niin hyväksi lisäksi sitten arjessa. Ja tavallaan tämä työ jakautuu nyt tässä meidän tiimissä niin, että niin tietysti voi päätelläkin, että tämän etuuskäsittelijän työ koostuu nyt sitten toimeentulotuen käsittelystä pääsääntöisesti ja me muut 3 sitten vastataan asiakastyöstä tässä tiimissä. Ja arjessa toki yhteistyötä myös tämän etuuskäsittelijän kanssa tehdään ihan päivittäin, että kun jotakin sieltä toimeentulotuen käsittelyn kautta nousee tietoa tai huolta nyt sitten näistä nuorista, niin sitten saadaan sieltä kyllä Sannalta sitten viestiä ja pystytään sitten reagoimaan niihin huoliin, mitä sieltä esiin nousee. Ja mikä tavallaan on se niin kuin päälähtökohta tässä asiakastyössä, mitä nyt sitten näiden nuorten parissa tehdään, niin ajatuksena on nuori niin kuin henkilökohtaisesti tavata ja kartoittaa ja arvioida sitä kokonaiselämän tilannetta ja sitten pyrkiä huolehtimaan siitä, että tarvittavat palvelut on sitten nuorilla käytettävissä, ja jos näin ei ole, niin sitten niitä sitten pyritään sitten ohjauksen ja muun keinoin sitten saamaan käyttöön. Ja tarkoituksena on kuitenkin sitten, ja tällä hetkellä se tämän toimeentulotuen kautta toteutuukin sitten, että pystytään seuraamaankin, että miten asiakkaan asiat sitten etenevät eri tahoilla sitten, ja saadaan siitä helposti kyllä viestiä sitten, jos jollakin tavalla sitten suunnitelmat eivät toteudu. No tällä hetkellä mitä nyt nuorten kohdalla tämä prosessi ja palvelu tulee tarkoittamaan, niin ollaan uudistamassa, ja varmaan jo tässä syksyn ja viimeistään alkuvuoden aikana sitten ollaan viisaampia sen suhteen, että miten saataisiin tämä aikuissosiaalityön palvelu sellaiseksi, että se niin kuin yhä paremmin sitten palvelisi näitä haasteellisia elämäntilanteita, mitä varmaan kaikki tietää, että nuorilla nyt sitten tänä päivänä on, että jotenkin ajatus olisi se, että sieltä nuorten tarpeista lähettäisiin liikenteeseen, kun ehkä aiemmin on ollut vähän niin, että on rakennettu palvelu, mihin sitten nuoren on pitänyt sopia. Sellaista uudistustyötä tässä on nyt sitten käynnissä.
Keskeisiä yhteistyökumppaneita, joiden kanssa toimitaan, niin on tuossa lueteltuna, eli tavallaan MTPA, mielenterveys- ja päihdepalveluista kun vastaa, niin toimii sillä tavalla toisena napana, että aikuisten keskus sitten on tästä sitten talouteen ja työhön ja tämmöisiin liittyvistä asioista Exoten niin kuin vastaava yksikkö, mutta MTPA sitten näistä edellä mainituista asioista. Eli heidän kanssa yhteistyötä totta kai tehdään ja sitten tietenkin talon sisällä nyt olevat toimijat sitten Teotista ja talous- ja velkaneuvonnasta on sitten sillä tavalla tärkeässä työssä mukana ja toki myös työvoimapalvelukeskus. No se, että mitä nyt sitten yhteistyöohjaamon kanssa on, niin se varmasti on, uskon, että on vähän myös muilla tässä puhujilla ja toimijoilla nyt sitten vielä niin kuin jossain määrin sitten avoinna, mutta että sillä avoimin mielin suhtaudutaan ja tavallaan mitä nyt ohjaamonkin toiminnassa nyt on ymmärtänyt, että tällainen matala kynnys ja joustavuus on niitä lähtökohtia, niin sillä tavalla ne on sellaisia, missä mielellämme kyllä olemme sitten mukana ja sitten hyödynnämme toinen toisiamme, mutta varmasti tarkentuu nyt sitten nämä yhteistyön muodot ja väylät sitten jatkossa. No, tässä on nopeasti kuvattuna tällainen tavallaan perusprosessi, mikä tällä hetkellä tässä työskentelyssä nyt sitten on aikuissosiaalityön näkökulmasta. Eli asiakkuuteenhan meillä yleensä tullaan ainakin vielä tällä hetkellä sen toimeentulokihakemuksen kautta, jota kautta me sitten saadaan jo jotain tietoa sitten nuoren tilanteesta ja sillä perusteella jo suhteellisen hyvin pystytään sitten arvioimaan sitä tilannetta, että tarvitaanko tässä esimerkiksi nyt sitten aikavaraus ja kuinka kiireellisesti. Ja silloin kun se aikavaraus nyt sitten tulee, niin siellä sitten pyritään tämä, niin kuin vähän aiemmin kerroin, niin tilanne sitten kartoittamaan nyt sitten kaikilta elämän alueilta niin kuin taloudesta ja terveydestä sitten lähtien ja sitten huolehtimaan siitä, että jonkunlainen niin kuin suunnitelma siinä saataisiin nyt sitten nuoren tilanteen parantamiseksi sitten alkaa. Ja pyrkimys on sitten totta kai sitten seurata tämän suunnitelman toteutumista, mihin tällä hetkellä antaa yhden hyvän mahdollisuuden tosiaan se toimeentulotuki, jonka kautta sitten näyttäytyy, että miten se nuoren tilanne siitä sitten kehittyy, että ei tarvitse sitten niin kuin olla välttämättä niin säännöllisiä kontakteja, asiakaskontakteja meille, jos tiedetään, että ne muuta kautta sitten järjestyy. Ja toki niin kuin kaikissa prosesseissa, niin jossain kohtaa pyrittäisiin siihen, että asiakkuus päättyisi, että tilanne olisi korjautunut nyt sitten talouden ja muiden asioiden kohdalta nyt niin hyvin, että nuori pärjäisi sitten omillaan. Tuossa on seuraavassa kalvossa nyt sitten vähän kerrottu tästä lainsäädännöstä, joka tätä kuntia aikuissosiaalityötä nyt sitten ohjaa ja määrittää, eli sosiaalihuoltolaki ja toimeentulotukilaki on ne keskeisimmät. Ja tämä sosiaalihuoltolaki on uudistunut tässä ihan kevään mittaan ja siellä niin kuin korostuu juuri tämä niin kuin arviointi ja ennaltaehkäisy sekä siellä puhutaan myös tällaisesta oman työntekijästä, joka sitten tarvittaessa tulisi asiakkaille järjestää. Ja tuossa soveltamisoppaassa, joka on ihan tuossa kesällä ilmestynyt, niin siellä ihan suoraan viitataan myös tähän ohjaamotoimintaan, joka voisi olla tähän nuorisopalvelutakuuseen niin kuin liittyvä ja tavallaan olla osana toteuttamassa sitä puolta. Eli ihan sillä tavalla lainsäädäntökin on tässä nyt päivittymässä nyt sitten jotenkin vastaamaan nyt sitten paremmin nuorten palvelutarpeita. Laitan vielä seuraava. Eli tietysti tämä toimeentulotuki meillä niin sanotusti on se hittituote, mitä niin kuin meidän kautta nyt sitten haetaan ja varmaan mistä meidän parhaiten tunnetaan. Eli muutama sana siitä nyt lopuksi. Eli toimeentulotukihan on sillä tavalla viimesijainen etuus- ja tukimuoto, eli siihen on oikeus silloin, jos ne niin kuin muuta kautta tulot ovat riittämättömät sitten niihin välttämättömäksi määriteltyihin menoihin nähden. Ja
toimeentulotukea haetaan joko kirjallisesti tai sähköisesti. Jossain tapauksessa myös suullinen hakemus on mahdollinen, ja se, että muodostuuko toimeentulotukeen nyt sitten oikeutta vai ei, niin määräytyy tosiaan ihan sellaisen toimeentulotukilaskelman perusteella sitten tässä perustoimeentulotuessa, eli sillä tavalla sellaista sattumavaraisuutta siinä ei ole, vaan se perustuu siihen ihan tekniseen laskelmaan, jossa ne tulot ja menot sitten suhteutetaan. No sen perustoimeentulotuen lisäksi on nyt sitten olemassa täydentävä ja ehkäisevä toimeentulotuki, jotka sisältää sitten tällaista harkinnanvaraista elementtiä, missä voidaan sitten tietyissä tilanteissa tukea sitten asiakkaita, vaikka tähän perustoimeentulotukeen nyt sitten sitä laskennallista oikeutta ei sitten muodostuiskaan. Ja se, mikä tietysti kun tässä tosiaan on kysymys viimesijaisesta etuudesta, niin aina se, että kun meiltä tukea käy sitten hakemaan, niin sitä ennen pitäisi olla huolehtinut siitä, että on nyt sitten esimerkiksi opintotuet ja muut vastaavat sitten Kelasta haettu ja selvitetty, että koska sitten vasta pystytään tavallaan arvioimaan tällä meillä sitä tuen oikeutusta. No iso muutos on nyt sitten tapahtumassa tuossa 2017, eli perustoimeentulotuki siirtyy Kelan hoidettavaksi, eli 1,5 vuoden päästä on nyt sitten tilanne siinä mielessä vähän tuntematon ja uuden edessä monella tapaa nyt sitten ollaan, ja tässä pyritään pikkuhiljaa nyt varautumaan sitten siihen muutokseen, että se meiltä tippuu nyt sitten palveluvalikosta pois, mutta toki mahdollistaa myös sen, että uutta saadaan sitten siihen tilalla ja aikaa on sitten paremmin sitten keskittyä nyt sitten henkilökohtaisiin tapaamisiin ja muihin niin kuin tällaisiin asioihin, mitä sitten nuoret tarvitsee. Mutta tulisiko Sirpulla jotain mieleen lisättävää? Ei, meillä on 5 minuuttia aikaa. 5 minuuttia aikaa. Yleisön Niin, kysymyksiin, niin nyt on mahdollisuus, jos sellaisia tulee mieleen. Ei ilmeisesti tullut, niin kiitoksia. Ja Joo. Minulla on kysymys. Tuliko sieltäkin kysymys? Joo. Kysytään täältä Lynkistä. Joo. Harkinnanvarainen ilmeisimmin vielä säilyy SOS-puolella. Joo, kyllä säilyy jatkossakin meillä sitten harkinnanvarainen toimeentulotuki jatkossa. Joo. Meitä tietysti ohjaamana kiinnostaa se, että miten olisitte valmiita tulemaan meille tänne Ohjaamoon työskentelemään vaikka muutaman tunnin viikossa tai näin, koska katoin, että teille niin kuin ensimmäiset kontaktit otetaan sähköposti. Ei vaan Netin kautta. Ei vaan sen toimeentulotukihakemuksen kautta, jonka voi jättää joko sähköisenä netin kautta pankkitunnistautumisen avulla tai sitten paperihakemuksena. Joo, nämä on nämä yleisimmät väylät, mutta toki meillä nyt on puhelimitse saa yhteyttä otettua ja puhelinnumero on olemassa, että sellaiset väylät on olemassa. Mutta niin, toki tähän niin kuin, tai tämmöistä voidaan niin kuin miettiä, että tietenkin se, että minkälaisia asioita ne olisi, mitä niin kuin teidän näkökulmasta kaipaisitte, että voitaisiin täällä niin kuin tarjota sitten nuorille, että olisiko se tämmöistä niin kuin yleistä infoa vai? Varmaan ainakin sitä, mutta tietysti sitten siinä vaiheessa, kun meillä rupeaa tässä sitä asiakaspiirtaa pyörimään, niin se, että jos jostakin syystä se ovensaranat ei ole vielä hirveän niin kuin rasvattuina sinne teidän luokse, tai mikä tietysti niin kuin itseään huolestuttaa tässä näin, että se saataisiin niin kuin nopeasti ja näin poispäin. Niin me ollaan niin kuin tervetuloa toivotus kerrotaan jo tässä, että mieluusti vaikka sellaistakin kokeilua, jos saataisiin tässä alkuun, että olette jonkun tovin tässä meidän kanssa ja voitaisiin katsoa, että mitä kaikkea voitaisiin yhdessä tehdä. Toki täällä voi työskennellä niitä normaaleja töitä varmaan, mitä tekisitte sitten siellä, niitä päätöksiä sun muita siellä omassakin työpisteessä, mutta että meillä olisi tosi tärkeää, että saataisiin varsinkin tässä alkuvaiheessa erinäköisiä kokeiluja tehtyä. Joo. No, palataan tähän asiaan. Kyllä. Ei se voisi suljettu ole, mutta tietysti sitten varmaan tällaiset teknilliset neuvottelut, että voimmeko työskennellä täällä, niin se on sitten tapahtuu siellä johtotasolla se. Mutta se on meille tärkeä viesti, että ne, jotka oikeasti sitä työtä tekee, niin jos teillä ei ole niin mitään semmoista, että tuolla Mikkelin Olkkarissa, kun käytiin vierailemassa alkuvuonna, niin siellä oli semmoinen tilanne, että tämä heidän ohjaamo, mikä on Olkkari nimeltään, niin oli
tien toisella puolella ja sosiaalitoimisto tien toisella puolella. Ja siinä oli sellainen systeemi, että sinnehän ne oli lukittujen ovien takana se sosiaalitoimen, että sinne ei niin kuin menty ovesta ihan niin vaan sisälle, niin he koki, että kun se sosiaalityöntekijä tuli sieltä kadun yli sinne ohjaamoon, muutaman tunnin teki siellä, niin ne nuoret, jotka siellä Olkkarissa oli, niin koki, että tämä on loistava. Että he niin kuin näkee, että se on paljon helpompi niin kuin lähestyä sitä ihmistä ja saa sen asiansa hoidettua kuin se, että sitten he koki niin kuin jonkunnäköistä ahdistusta ja puristusta siihen, että pitää varata sitä aikaa tai jotakin muuta, niin se rohkaisi meitä kyllä niin kuin se heidän kokeilu. Ja siellä sosiaalitoimen työntekijät oli myöskin sitä mieltä, että tämä on loistava homma. Tälleen päin he niin pystyy auttamaan ehkä jo nopeammin. Vähän niin kuin kokemuspohjalta. Mutta myös selvitetään kyllä asiaa ja palataan varmasti tähän mutta toki tietysti nyt sitten jotakin pakko nyt vielä mainostaa tavallaan nyt sitten aikuisten keskuksenkin sitä toiminta-ajatusta, että kun siellä myös tämä matala kynnys on nyt niin kuin tavallaan se peruslähtökohta kaikessa, niin tavallaan myös se, että siellä niin kun asiansa nyt saa vireillä, kun vaan talon sisälle kävelet 8–4, että tavallaan se mielikuva, mikä ehkä monilla saattaa olla nyt sitten sosiaalitoimistosta, niin suosittelen siellä vierailemaan, koska väitän, että se ei vastaa enää niin sitä niin tilojen ja kaikkien puoleen. Kyllä, näin se varmasti on. Sitten kun saa sen ensimmäisen niin pykälän, olkoon se nyt mihin vaan niin toimenpiteeseen, niin sitten se niin paljastuu. Paljastuu, että ei tämä nyt sen kummempaa ole. Kiitoksia teille. Tuleeko täältä vielä kysymyksiä? Muita kysymyksiä. Näkyykö siellä sieltä, onko siellä langoilla mitään? Okei, no sitten kiitämme ja kuittaamme. Tarviiko Mikko meidän nyt tehdä vai jääkö se tuohon, että lopuksi tallennetaan, että saadaan sitten lähetettyä? Joo. Hyvä, kiitoksia. Mitä tarvitsee tehdä? Joo, Merja Lauteihin. Niin, nyt olisi jo päivä, kun oli 10 kello. Hyvää päivää Merja Korhonen velkaneuvonnasta. Velkaneuvonnassa työskentelee 2 kokoaikaista velkaneuvojaa. Toinen velkaneuvoja on lomalla, Kirsti Koskelainen. Ja sitten meillä on osa-aikainen velkaneuvoja Hanna-Leena Pyykkö paikalla ja vielä meillä on osa-aikainen toimistosihteeri näitä töitä tekemässä. Ja pitemmittä puheita varmaan käyvää asiaa aikuisten keskuksessa ollaan. Ja osa teistä on siellä viipahellut nuorten kanssa minunkin luona ja osan kanssa on päästy eteenpäin ja osan kanssa asiat ovat edelleen kesken. Saattaneet olla vuosia kesken. Nuorten kanssa työskentely on siitä erilaista, että tilanne ei ole pysyvä, tilanne ei ole vakiintunut ja ne voimavaratkin tahtoo olla silleen hyvin lyhyellä syklillä toimivia, että halutaan paljon ja sitten petytään, kun ei tapahtunutkaan niin kuin tahottiin. Ja se, miksi ei aina kaikki tapahdu niin kuin tahotaan, niin siihen saadaan nyt sitten tässä pientä selvitystä. Eli talous- ja velkaneuvonta on lakisääteinen asiakkaalle maksuton palvelu. Ja laki talous- ja velkaneuvonnasta vuodelta 2000 säätelee sen, millä tavalla kuntien pitää järjestää tämä palvelu. Ja meitä ohjaa Kilpailu- ja kuluttajavirasto ja avi myöntää rahat ja raha riittää noin 1,5 henkilön palkkaamiseen. Ja siitä voi sitten jokainen laskea, että mihin se resurssi riittää. Ja Lappeenrannan kaupunki sitten täydentää tätä sitten, että meillä on kuitenkin 2 kokoaikaista, 1 osa-aikainen neuvoja ja 1 osa-aikainen sihteeri. Laki yksityishenkilön velkajärjestelystä vuodelta 1993, joka on uudistunut 10 kertaa ja viimeksi tämän vuoden alussa, säätelee sen, mitä asiakkaan asioille voi tehdä. Asiakkaalla voi olla itsellään hyvinkin erilainen käsitys siitä, kuin mitä tämä laki sanoo, että mitä hänen asioille voi tehdä.
Nyt 2015 alusta tuli sellainen suurempi muutos, että meillä esimerkiksi toiminimiyrittäjät pääsee velkajärjestelylain mukaan velkajärjestelyyn niin, että voivat jatkaa yrittämistoimintaa ja voidaan järjestellä sekä yksityistalouden että sen yritystoiminnan velkoja. Se on pieni muutosille yrittäjille, yksinyrittäjille sellaisille tarkoitettu, mutta se on aika merkittävä muutos. Että aikaisemmin aina kaikkien yrittäjien piti lopettaa yritystoiminta ja sitten henkilökohtaiselle vastuulle jääneitä velkoja voitiin järjestellä velkajärjestelylain mukaisesti. Sitten meidän työtä ohjailee ja meidän tehtävien määrittelee velkaneuvoja eettiset ohjeet, niihin palataan ehkä vähän myöhemmin. Ulosottokaari on hyvin merkittävä yhteistyökumppani tavallaan tässä meidän tietämyspaletissa. Että meidän pitää kyllä osata laskea vähän ulosottoa ja arvioida ja hakea vapeakuukausia ja yrittää ennaltaehkäistä sitten asiakkaiden huonoja tilanteita. Ja perintälaki, joka on vuodelta 1999 ja uudistus oli 2013. Jos nyt sunnuntain Etelä-Saimaan satuitte lukemaan, niin siinä oli tästä perintälain mukaisesta järjestyksestä, miten maksu etenee perinnässä ja sitten miten maksutuomio sille tulee ja tuomio sitten on ulosottokelpoinen. Ja se olennainen muutos siinä laissa tai perinnän etenemisessä oli se, että perintä nopeutui, että jokaisen 2 viikon jälkeen muistutuksesta 2 viikkoa seuraava muistutus, sitten 2 viikkoa voi tulla perintään ja 2 viikkoa ennen väliaika oli kuukausi. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että maksamaton puhelinlasku esimerkiksi voi saada haasteen alle 3 kuukaudessa, kun siihen ennen meni noin 8 kuukautta. Ja nyt jos mietitte nuoria, mietitte palveluiden jonoja, mietitte mitä tahansa, niin kyllä ollaan aika pulassa sen perinnän kanssa. Sen lisäksi meidän työtä helpottaa suunnattomasti, jos me osataan jollain tavalla auttavasti Kelan tukia, sosiaalista tukia, niiden lainsäädäntöä ja myöskin rahoitusmarkkinoiden lainsäädäntö. Pitää tietää, mitä on asuntolaina, mitä ero on autolain rahoituksilla, mitä on kulutusluotot, mitä on korttiluotot, vipit ja korot ja niin edelleen. Ja nyt ajattelin lähestyä, kun on ammatti-ihmisiä näin paljon paikalla, aivan ihanaa, että on tosi paljon ihmisiä paikalla, niin määrittelemällä sitä, että mitä talousneuvonnasta ja velkaneuvonnasta on niin kuin ajateltu jossain suuremmissa foorumeissa. Ja talousneuvonta laajalti ymmärrettynä tarkoittaa eri viranomaisten organisoimaa kuluttajan valistusta ja neuvontaa talousasioissa. Velkajärjestelylain nojalla tapahtuma kuluttajien talousneuvonnan painopiste velkaantuneille suunnatussa korjaavassa talousneuvonnassa. Eli tämä on sitä meidän tekemistä, että kun on velkajärjestely, maksuohjelma, on takuusäätiön takaus, sosiaalinen luotto, vapaaehtoiset sopimukset, että se ihminen selviytyy siitä ohjelmasta ja sitten siinä matkan varrella annetaan sitä talousneuvontaa sitten niille asiakkaille. Mutta suoraan pelkästään talousneuvontaan ei oikein resurssit riitä. Ja siitä on ihan valtakunnallisia tutkimuksia tehty. Ennaltaehkäisevän talousneuvonnan tärkeyttä on korostettu velkahallintatyöryhmän mietinnössä jo vuonna 2004. Ja se edelleen on se sama tarve olemassa, koska taloudenhallinnan neuvottelukunta on antanut kannanoton oman talouden hallinta kansalaistaidoksi tänä vuonna maaliskuussa. Et ei ole vielä päästy siitä eteenpäin. Mitä sitten talousneuvonta on? Kuluttajakilpailuvirasto, joka meitä kouluttaa, ohjeistaa, ohjaa, valvoo talousneuvonnan ja velkaneuvonnan saatavuutta, myöskin kommentoi. Me kuten Lappeenrannassa ollaan koko Suomen huonoin alue jonotustilanteessa ja tässä palveluntarjoajassa, jos sitä mitataan niin kuin asiakkaan pääsy palvelun piiriin. Ja Kuluttajakilpailuvirasto ajattelee, että talousneuvonta painottaa asiakkaan taloudellisten ongelmien ratkaisua. Neuvon antaminen edellyttää henkilökohtaisten tarpeiden ja lähtökohtien kartoittamista. Talousneuvonta on aina sitä, että on neuvoja ja neuvon kysyjä ja neuvoja yrittää vastata siihen kysymykseen. Neuvontaa ohjaa lisäksi käsitys siitä, että menot on sopeutettava tuloihin. Keskeistä on tieto ja sen soveltaminen niin, että se vastaa eri elämäntilanteissa syntyneisiin taloudenhallinnan liittyviin kysymyksiin ja ohjaa kuluttajaa oma-aloitteisesti
etsimään lisää tietoa taloudellisten ongelmien ratkaisuun. Ja siinä sitten mietitään myöskin vertaa talousvalistus ja kasvatus, eli kasvatus on siellä sitä kulttuurillista kasvatusta, asennekasvatusta ja valistus on sitä yleistä infoa, mitä voi saada kouluissa ja pankeissa ja vaikka missä. Ja nyt sitten tällainen ammatti-ihmisille heitän kysymyksen, että mitä se talousneuvonta voisi olla. Lappeenrannassa 2000-luvun alussa 2003-2005 sen velkahallintotyöryhmän mukaan STM otti 3 aluetta, oli Lappeenranta, Lahti ja Espoo. Ja tehtiin tällaista nuorten talousneuvonnan kokeilua, jossa oli sosiaalinen luotto sitten mahdollisesti niiden pienten velkojen tai suurten velkojen järjestelyyn. No ensin piti tietysti päättää, että mikä on se sosiaalisen luoton määrä, ja Lappeenranta määritteli, että se on 3 000 €, eli puhuttiin pienistä veloista. Ja työparina oli silloin sosiaaliohjaaja Heli Kaartinen ja velkaneuvonnasta olin minä sitten toisena työparina. Ja me jaettiin niin ne tehtävät sillä lailla, että se ohjaaja kuljetti sitä asiakasta niiden talousasioiden kanssa. He kävi jopa kaupassa, he opetteli jopa pyykkiä pesemään ja toimeentulotukea myöntämään. Ja minä sitten vaan selvitin velkoja ja tehtiin maksusuunnitelmia ja ohjelmia ja pidettiin yhteisiä kokouksia niin, että asiakas oli joka kokouksessa läsnä. Koskaan ei kokoonnuttu sillä tavalla, että asiakkaan asiaa olisi puhuttu ilman asiakkaan läsnäoloa. Ja silloin se STM rahoitti sen hankkeen ja sen projektin ja Lahti teki vähän erilaisen ja Espoo teki paljon laajemman ja niillä oli tietysti se rahoitus paljon suurempi. Meillä osallistui tähän 47 nuorta ja lopputulema oli se, että siellä oli hyvin paljon moniongelmaisia. Kaikilla oli jotain joko päihdeongelmaa, rikollisuutta tai tällaista, että niillä oli semmoinen työllistymisvelvoite ja sitä kautta ne tulivat niin kuin tämän projektin piiriin. Ja jako 3, siellä tapahtuu niin kuin meidän muissakin asioissa, jos karkeasti laskee, niin en tiedä, oletko sinä huomannut, mutta minä olen huomannut, että aina tulee jako 3. On 1/3 niistä, jotka asiat menee eteenpäin ja päästään maaliin. On 1/3 niistä, jotka aloittaa jää kesken. On semmoinen harmaa alue, tulee muutoksia, sitten jatketaan ja päästään ehkä maaliin. Ja on 1/3, jotka ei sitten jaksa hoitaa niitä asioita ja ei päästä maaliin ainakaan sillä kertaa. Ja siinä oli se 1/3 niitä, joihin velat sitten pyöri siellä 5–15 000 ja sitten se 1/3, jotka hoitivat asiat, niin pääsivät maaliin ennen sitä 2005, kun se projekti päättyi. Ja me tehtiin sen ohjelman aikana, jos nyt yli 40 nuorta osallistui, niin muistaakseni yli 70 erilaista maksusopimusta ja 21 pääsi veloista vapaaksi sinä aikana. Ja sen mahdollisti se, että sosiaaliohjaaja teki sille kuuluvaa ammattiosaamistyötä ja velkaneuvojan ei tarvinnut tehdä muuta kuin sitä meidän omaa työtä. Ja silloin STM määritteli, että talousneuvonta olisi tämmöistä suunnitelmallista, tavoitteellista ohjausta ja neuvontaa, jonka tavoitteena on saada aikaan tarvittavia muutoksia henkilön ja perheen kulutuksen hallinnassa, talouden ja velkojen hoidossa, elämäntilanteessa ja osaamisessa. Ja meillä niin siinä oli tämä osaaminen, me on alleviivannut sen, koska me pidettiin sitä osaamista ja oppimista niin kuin tärkeimpänä asiana näiden nuorten kohdalla. 17–27-vuotiaita oli niin kuin nämä ihmiset, jotka osallistuivat tähän. Ja meillä on edelleenkin sellainen ongelma tavallaan tuolla velkaneuvonnassa, että ihmiset tulee, minä haluan sen takauksen, minä haluan SOS-luoton. Ja se ei ole niin, että se on se fokus, vaan se osaaminen ja eteenpäin meneminen ja se oman tilanteen niin kuin löytäminen, että minä kuulen tässä kohtaa. Ja taloudellisesta neuvonnasta ja ohjausta vastaa moniammatillinen verkosto, jonka keskeinen osaaminen koostuu talous- ja velkaneuvonnan sekä sosiaalityön ja ohjauksen ydinosaamisesta. Tämä on niin kuin se juttu mun mielestä, mutta te saatte olla eri mieltä. No sitten, mitä se on velkaneuvonta? Tämä on nyt sitä meidän ydinjuttu. Velkaneuvonta tarjoaa henkilökohtaista neuvontaa yksityistalouksille erilaisissa talouteen ja velkaantumiseen liittyvissä ongelmissa.
Neuvoa voidaan antaa myös toiminimiyrittäjän yritysveloissa. Tässä on karsittu nyt pois toiminimiyrittäjän yksityistalouteen, ei anneta mitään talousneuvontaa. Et se on niin kun, talousneuvonta on siltä osin sitten hyvin minimaalista, mutta siinähän se tulee, kun maksuohjelma tehdään, niin siinähän se tulee. Neuvoja avustaa velallisen taloudellisen tilanteen maksukyvyn. Maksuvara selvitetään ensimmäisellä käynnillä, siihen pitää olla kaikki tositteet mukana ja sitten aletaan selvittää velkoja, ellei velat ole mukana. Ja lisäksi yritetään löytää ratkaisu velallisen velkaongelmaan, velallisen maksukyvyn ja velkojen suhteen. Velallisella voi olla aivan erilainen käsitys siitä, että mikä ratkaisu hänelle sopii ja onko hänellä tuloja vai ei ja niin poispäin. Neuvoja avustaa neuvottelussa ja vapaaehtoisjärjestelyssä velkojien kanssa erilaisten hakemusten tekemisissä ja maksuohjelman tarkastamisessa. Ja nyt myös laki velvoittaa meitä tekemään maksuohjelmia, koska selvittäjien työtä yritetään vähentää. Se on iso kulu valtiolle. No sitten käytännössä neuvoja avustaa taloudenhoidossa, että velkaantuminen pysähtyisi ja velallinen selviytyy maksuohjelmasta. Avustaa velallista velkojen selvittämistä, yrittää löytää sopivan ratkaisun. Siinä on kuitenkin se, että vaikka neuvoja sanoo, että tämä on se ratkaisu, mikä on sulle mahdollinen, tai tämä on ainoa ratkaisu, niin velallinen päättää siitä, että mitä hän haluaa elämällään tehdä. Mulla on muutama keissi siellä lopussa, niin nähdään sitten, että miten velallinen käyttää tätä oikeuttaan. Neuvoja avustaa hakemaan sosiaaliset tuet ja mahdollisesti oikeudellista apua. Meille tulee aika vaikeitakin asioita, tulee kuolinpesää, osakkuuksia ja rikosperusteisia ja niin poispäin, että joudutaan sitten oikeusapuunkin turvautumaan. Mutta ihan ollaan sitten siinä neuvonnan ytimessä silloin, kun asiakas on siinä ja palkkanauholta huomataan, että veroprosentit ei ole oikein ja verovähennyksiä ei ole haettu 10 vuoteen ja ulosoton vapaakuukausia ei ole haettu, niin silloin se alkaa ihan siitä. Ihan saman tien otetaan puhelin käteen ja aloitetaan työ. No sitten velkajärjestelyt. Kun talous on kriisissä, niin asiaan pitäisi tarttua heti. No, nyt nuoret, kun teitä on paljon siellä toimijoita, niin jos ei itse osaa tarttua, niin työ ainakin otatte kädestä kiinni. Ja velkojen järjestely on myös velkojien etu. Monta kertaa sitten ne velkojat on vasta sitten havahtuu, kun neuvoja ottaa yhteyttä, että niiden asiakkaiden kanssa suoraan sopiminen on aika hankalaa. Vapaaehtoiset sovinnot on minun työskentelyssäni, minä etenen aina sieltä kevyemmästä raskaampaan, helpommasta vaikeampaan, koska niillä ihmisillä on kriisi alla, niin se on hirveän vaikea sitten aloittaa sieltä jyrkimmästä päästä. Että vapaaehtoinen sovinto ja järjestely, jos siellä on vaan vähänkin maksuvaraa, niin sitten vaan velka kerrallaan aletaan maksamaan. Takuusäätiön takaus on mahdollinen silloin, kun on työtä ja tuloja, jatkuva työ pitää olla ja maksukyky 34 000 euron velat ja takausaika enintään 8 vuotta. 5 vuoden ajalle tuolle 34 000 takaukselle tarvitaan semmoinen 650 euroa maksukyky. No sitten Exoten sosiaalinen luotto on enintään 3 000 euroa ja takaisinmaksuaika enintään 5 vuotta. Ja silloin se kuukausierä on vähintään 65 euroa tällä systeemillä. Talousneuvonta, erilaisten tukien hakeminen on sitä meidän työtä, tai neuvominen. Ja velkajärjestelyn hakeminen käräjäoikeudesta on sitten se viimeinen jos edellytykset ja esteet on kondiksessa. Maksuohjelmat on 3–5 vuotta ja asunnon säilytysohjelma on sitten 10 vuotta tai 22 vuotta on pisin ohjelma, minkä minä olen nähnyt. Et jos 60-vuotiaille haetaan asunnon säilytysohjelmaa 22 vuotta, niin pitäisi vähän miettiä jo neuvojakin, että mikä on siellä se kaaren pää. Velkajärjestely, maksukyvyttömyys. Tämä on oleellinen käsite, tämä maksukyvyttömyys, ja otin sen tähän ihan sen takia, että työskentelette niiden nuorten kanssa. Ja nyt kun ajatellaan velkajärjestelyn edellytykset on sairaus, työttömyys, työkyvyttömyys tai ylivoimainen velkataakka, joka tulee jostain suuresta takausvastuun aktualisoitumisesta tai yritystoiminnan päättymisestä, niin pitäisi sitten miettiä, että mikä on se maksukyvyttömyys näiden nuorten kanssa. Jos 18-vuotias on 18 vuotta ja 4 kuukautta ja on maksukyvyttömänä ilmoittautuu velkaneuvonnan jonoon, että mulla on 6 000 velkaa, niin siinä ei ole kyllä kysymys maksukyvyttömyydestä, vai jostain osaamattomuudesta.
Maksukyvyttömyys tarkoittaa sitä, että velallinen on muuten kuin tilapäisesti kykenemätön maksamaan velkojaan. Velallisen maksukyvyttömyyttä arvioidaan näin ollen sen mukaisesti, onko velka erääntynyt vai ei. Mikäli velat ei ole erääntyneet, niin velallisella ei ole maksukyvyttömyyttä. Tero Uiton kirja Velkajärjestely vuodelta 2010 suosittelen jokaiselle, on hyvin helppoa ja asiallista luettavaa. On käräjäoikeuden tuomari ja on velkajärjestelyasioita tehnyt vissiin 15 vuotta. Ja nyt tietysti siinä on yrittäjien osalta vähän vanhaa tietoa siinä kirjassa, mutta kuitenkin. Velkajärjestelyn tarkoituksena on ratkaista maksukyvyttömän yksityishenkilön tai toiminimiyrittäjät nyt tämän vuoden alusta niin velkaongelma. Velkajärjestelyssä järjestellään kaikki velallisen velat, joiden peruste on syntynyt ennen järjestelyn alkamista. Ja velkajärjestelyssä sitten kun meille asiakkaat tulee, niin meille saattaa tulla joku ja sanoa, että minä haluan sen nollaohjelman. Niin ei se niin mene, vaan velkajärjestelyssä on tarkoitus järjestellä velkojen maksaminen velallisen maksukyvyn mukaiseksi. Tarkoitus on, että velallinen oikeasti maksaa niitä velkoja sen verran, mikä se maksukykyä löytyy, ja sitten se maksuohjelman loppuun saakka. Maksuohjelma tarkoittaa tuolla nollaohjelma, onko se silleen? Tulee vastaan kohta. Joo. Hyvä kysymys. Oikein hyvä. Maksuohjelman jälkeen velallinen vapautuu, eli kun käräjäoikeudesta haetaan velkajärjestely ja se velkajärjestely myönnetään ja maksuohjelma on suoritettu kokonaan, niin velallinen vapautuu loppuvelasta. Ja työtön maksukyvytön voi saada velkajärjestelyn niin sanottu nollaohjelma, eli ihan seuraavassa lauseessa. Eli silloin kun nettotulosta vähennetään pakolliset menot ja maksuvara jää negatiiviseksi, niin kun työttömällä jää, niin silloin se on nollaohjelma ja se on 5 vuotta ja se vapautuu kaikista veloista. Maksamalla 0 euroa 5 vuotta vapautuu kaikista veloista. Täytyy olla aika kovat syyt, että sellaisen saa: sairaus, työttömyys, työkyvyttömyys, takausvastuu, epäonnistunut yritystoiminta tai joku muu syy. Onko näitä paljon? Aivan mielettömän paljon. Ja edelleen niitä on paljon. Teidän hittituote sitten. No joo. Toivokin sanoo, että toimeentulotuki on hittituote. Joo, velkajärjestely kyllä. Maksukyvyttömyys on paha juttu. Velkajärjestely haetaan kotipaikan käräjäoikeudesta ja voidaan myöntää henkilöille, joilla on kotipaikka Suomessa. Siis ne maahanmuuttajahenkilöt, joiden kotipaikka on Suomessa, saa velkajärjestelyn täällä. Jos Lappeenrannassa on kirjoilla, niin Lappeenrannan käräjäoikeus on se Etelä-Karjalan käräjäoikeus, joka sen myöntää. Jos ollaan kirjoilla Helsingissä, niin se on sitten siellä se myöntöpaikka. Ei tarvitse olla kansalainen, vaan riittää, että kotipaikka on Suomessa. Ja velkajärjestelyn edellytykset ja esteet löytyvät velkajärjestelylaki 9 pykälä ja esteet pykälä 10. Ja sitten siellä oli 9a pykälä, jossa oli se väliaikaiset esteet. Joo, tai 10a. Väliaikaisia esteitä oli opiskelu, äitiysloma, lyhytaikainen työttömyys. No nyt kun taas mietitään niitä nuoria, opiskelu, melkein kaikki opiskelee, ketkä ilmoittautuu jonoon. Hirveän vaikea tilanne. No sitten on tämmöinen sosiaalinen suorituseste myöskin se, että on perhe hajonnut tai työpaikka loppunut, yritys mennyt konkurssiin, että työpaikka menee sen takia alta tai tulee lomautuksia, tulee näitä muita. Hyvin hittituote. Siihen kytkeytyy hyvin paljon siihen asiaan. No sitten mennään seuraavaan ja nyt päästään ihan sinne jo asian ytimeen. Eli maksuvara jää, kun nettotulosta vähennetään asumiskulut, lailla vahvistettu määrä elämisen kuluihin ja työmatka- ja elatuskulut. Ja nyt tässä on tällainen esimerkki, että nettotulot on 1850, vuokra 650, sähkö 40, kotivakuutus 10, elatusmaksu 2 alaikäistä, lasten tapaamiskulut, tämä on sosiaalitoimen, tämän elatustuen, mikä se on tämä toimeentulotuen mukaan laskettu. Elinkustannukset yksin, se oli vahvistettu tällainen määrä siellä oikeuskirjallisuudessa, lääke on tuossa, maksuvaraksi jää 184 euroa. Tämä sama henkilö on ulosotossa, niin siltä todennäköisesti menee ulosottoon tästä palkasta 1/3 eli 610 euroa. Aukesiko teille heti, että miksi se on meillä? Ja se on myös toimeentulotuessa, koska
ulosotto otetaan menona toimeentulotuessa huomioon. Tällähän ei jää rahaa silloin, kun ulosotto menee, niin ei yhtään jää, tämä jää kokonaan, tämä elinkustannus jää, niin kun menee ulosottoon. Tämmöisen maksuohjelman, palataan vielä äskeiseen. Tällaisen henkilön maksuohjelma, nyt sitten kun minä sanoin, että maksuohjelma kestää 3-5 vuoteen, niin tämä kertaa 36 kuukautta tai 60 kuukautta, niin sitten siinä on se maksu ja sen jälkeen vapautuu loppuveloista. No sitten mennään seuraavaan. Negatiivinen maksuvara. Eli nyt päästiin siihen, mitä sinä kysyit, että nollaohjelma. Tuloton elää toimeentulotuella, asumistuki. Toimeentulotukea ei ilmoiteta tuloksi, eli tässä on asumistuki vaan tulona 245 €. Vuokra on tuossa sanottu, sähkö, kotivakuutus, elinkustannukset. Todetaan se yksin asuvalla on 538, maksuvara negatiivinen 701 €. Ikä 30 vuotta, velkaa 25 000. Toinen negatiivinen tuloton Kelan työmarkkinatuki, asumistuki 1033, siinä on asumiskulut, siinä on elinkustannukset taas, tämä on yksin, ja lääkekulut ja maksuvara negatiivinen, velkaa 19 500. Tällaisella vahvistetaan nollaohjelma, kun sieltä löytyy ne syyt, että ei ole, työttömyys on enemmän kuin 18 kuukautta kestänyt, on sairaus tai joku muu vastaava siellä. Voisi vähän lähemmäs kuuluu mikrofoni, kun tuolla oli puhetta. Voisi usein niin tämmöinen, jos on tässä nollaohjelmassa ja on tämä negatiivinen maksuvara, niin tavallaan tarkistetaan se tilanne, että onko tullut nyt työllistymistä tai jotain muuta, että tässä tulon puolella tulee muutoksia, niin tuleeko teille tiedot vaikka toimeentulotuesta, että nyt se ei enää saakaan toimeentulotukea, että olet päässytkin töihin, että siellä tapahtuisi vai miten tämä päivistyy teille, että te tiedätte, erittäin että hyvä kysymys. olisi hyvä päässä sitten jo maksamaan välillä? Joo, tosi hyvä kysymys. Meillähän asiakkaat ovat itsenäisiä ihmisiä. Maksuohjelma kun vahvistetaan, niin ohjelmassa määrätään, että hänen on haettava kaikkia sosiaalisia tukia, hänen on tehtävä kaikki keinot työllistyäkseen. Ja sitten määrätään lisäsuoritusvelvollisuudesta, että kalenterivuosittain on toimitettava velkaneuvojalle verotustiedot ja velkaneuvoja laskee, onko tullut lisätilitettyä vai ei. Ja sieltä kautta, lisäsuorituksen kautta lisääntyneestä tulosta tilitetään velkojille. Meillä ei ole mitään yhteyksiä kehenkään viranomaiseen, joka automaattisesti, meillä ei ole lupaa velka-asiaa. Mutta se, että ne verotiedot teille niin, hänen pitää sen asiakkaan pitää toimittaa. Joo. Ja jos ei toimita, niin sitten 5 vuoden päästä, kun ohjelma päättyy, niin velkoja ilmoittaa, että tulosi on lisääntynyt, ole hyvä ja laske lisäsuoritusvelvollisuus, käytä talous- ja velkaneuvontaa apuna. Sitten kun me lasketaan ja annetaan lasku kätteen, niin sitten olikin surullinen juttu, kun tuli paljon maksettavaa. Se menee sinne jonohännille, että tulee teille uudestaan. Maybe. No niin, yhteistyötahot on seuraavana. Hei, olisiko joku muu halunnut tuosta maksuohjelmasta tai jostain kysästä? No, täällä on yksi kysymys. No niin. Kysyy Sanna Juhakka, että syrjäkylien nuorten puolesta kiinnostaa, katsotaanko työpaikoille kulkeminen, työmatkakustannukset kuluiksi tuohon elinkustannuksiin vai pystytäänkö kustannukset huomioimaan toteutuneen mukaan? Velkajärjestelmän hakemuksessa työmatkakulut on virallinen vähennys. Se työmatkakulut kuuluu vähennettäviin. Ja vaikka asuisit kuin peräpökölässä, niin se otetaan se niin, no todellinen saa sinne laittaa velkoja hyväksyä sen verottajan vahvistetun mukaan. Sinne todelliset saa laittaa, mutta sitten hyväksyminen on niinku kiikun kaakun. Mutta se, että siellä ylipäätänsä on ne, niin se on niinku tärkeä asia, koska meidän asiakkailla on hirveän paljon niitä hakematta, niitä työmatkakuluja. Ne vähennykset on hakematta aina. Niin me ei välttämättä tiedä, jos me ei saa sitä tietoa. Onko se kuin yleistä sitten, että niillä olisi niinku näitä helpotuksia, yhteiskunnallisia helpotuksia, mutta he eivät tiedä, että on oikeutettu niinku hakemaan? Niin, siis eivät välitä. Niin. Koska mulla asiakkaat sanoo, että sitten ei ole mitään hyötyä, kun se menee ulosottoon kuitenkin se veronpalautus. Minä tein tänä vuonna, olen tehnyt 3 ainakin, olen tehnyt 5 vuoden matkakuluista hakemuksen ja elatusvähennyshakemuksen ja niin poispäin. Ei niin näe sitä, että se on sitä heille kuuluvaa rahaa, että aivan. Se helpottaa tuota velkataakkaa. Tämä on teille tärkeää tietoa, koska nuorten kanssa olette, niin näin perusasioista pitää neuvoa nuoria. Okay. Sitten lähdetään yhteistyötahoja.
Eli meidän yhteistyötahoja on velkojat, velkojen osalliset, eli osallisia on yhteisvelalliset, jos ajatellaan, että on vaikka asuntovelka avioparilla tai avoparilla, niin molemmat on niille kuuluu se asia. Sitten omaiset ja pesien, tällaiset kuolinpesien niin kuin osakkaat. Ja kuolinpesien osakkaat ja nämä velkojen osalliset takaajat ja puolisot ja entiset puolisot, niin sillä ollaan sitten aika ytimessä taas meidän, että on niin kaikkein hankalin keissi, niin kun niitä pitäisi tavata eri aikaan, kun suhteet on mennyt ja niin poispäin. Ja yhteisen kuolinpesän osuuksien ulosmittaus esimerkiksi, niin siitä menee ilmoitus kaikille pesän osakkaille. Kuolinpesän osuus voidaan myyä ja sitten hakea sitä purkua siihen pesään ja niin poispäin. Että se on niin kuin, koko pesä on, viime viikolla viimeksi selvittelin kuolinpesän osuutta, jonka oli ulosmitattu 5 000 euron velasta. No, ulosotto- ja perintätoimistot on ihan päivittäisiä yhteistyökumppania. Sosiaali-, mielenterveys-, päihdetyö niin ikään päivittäisiä. Pankit, takuusäätiö vähän harvemmin, mutta kuitenkin ihan jatkuvasti. Diakoniatyö on myöskin aika merkittävä, että sitten ei ihan joka viikko, mutta enemmän kuin kerran kuukaudessa varmasti on diakonia yhteydessä. Työhallinto, työvoimatoimisto, työvoiman palvelukeskus ja ainakin sieltä nuorten osalta niin TYPPI on niinku aika hyvin työllistänyt niitä kuntouttaviin töihin, jotka on sitten niitä velkojakin esimerkiksi selvitellyt. Kela ja velkajärjestelyn maksuohjelman selvittäjät, työpaja, etsivän nuorisotyö. Nämä nyt tuli ensimmäisenä mieleen, kun tätä kokosin. No, velkaneuvonnassa selvitetään koko perheen tulot, menot, velat ja varallisuus. Ja täällä on tietysti hirmu ikäviä asioita, kun täällä on niinku, tämä varallisuuskin mokoma, mitä se sille kuuluu. Joo, mutta kun se on sellainen juttu, että velkajärjestelyssä kaikki perusturvaan kuulumaton varallisuus on ensin realisoitava, maksettava velkoja ja sen jälkeen järjestellään loput velat. Ja perusturvaan kuuluu jonkun nyrkkipajan työkalut ja sitten asunto, jos sitten asuntovelan pystyy maksamaan kokonaan. Kaikki muu, veneet, hevoset, mönkijät, traktorit, autot, kesämökit, kuolinpesäosuudet, kaikki on myytävä ja maksettava velkoja. No, sitten me selvitetään tietysti maksuvaran riittävyys suhteessa velkoihin ja tulossa olevat muutokset tuloihin ja menoihin. Silloin kun on esimerkiksi teini-ikäisiä lapsia, niin siellä putoo lapsilisät pois, siellä putoo elatustuet pois ja menot kasvaa. Et kyllä semmoisessa tilanteessa niin pitää aika tarkkaan niin sen asiakkaan kanssa miettiä, että onko järkevää ottaa ratkaisuja vastaan tai mitä pitää tehdä. No, työllisyystilanne, pysyvyys, jatkuvuus, väliaikainen este. Tuossa aikaisemmin mainitsin, että se oli opiskelu, äitiysloma, lyhytaikainen työttömyys. Mitä voi tehdä nyt? Joskus voi jotain pientä tehdä jo valmiiksi. Voi hankkia vaikka edullisemman asunnon, jos on jotain tämmöistä menossa. No, velallisen sairaudet tai perheessä olevat sairaudet, perusturvaan kuulumaton omaisuus realisoitava, onko sosiaaliset tuet haettu. Seuraava sivu. Oli se ulosoton määrä suhteessa maksuvaraan, selvitetään osaratkaisu tai ratkaisu myöhemmin. Aika paljon just kun on näitä lyhyitä lomautuksia tai nuoria, niin sitten yritetään saada joku osa niin kuin liikkeelle siitä velanhoidosta. Velkojen vanhentuminen. Tämä on sitten toinen asia, tämä velkojen vanhentuminen, mikä tulee täällä pitkäaikaistyöttömien kohdalla vastaan. Teissä on aika monta, jotka on kuulleet sen minulta eri näissä tilaisuuksissa, että kun velkomistuomio on voimassa 15 vuotta, ja sitten jos on velallinen, meillä on sellaisia velallisia, jotka on ollut työttömänä vaikka 8 vuotta, niillä on se käsitys, että heillä on ne velat on niin kuin edelleen kaikki olemassa. Ja velat vanhentuu lopullisesti, kun se määräaika umpeutuu. Rikosperusteiset velat on 20 vuotta, jos on tullut tuomiona ehdollista tai ehdotonta, että se on poikkeus siihen. Ja se esimerkki on pakko kertoa, että TYPin kanssa on tehty paljon yhteistyötä ja siellä oli joku entinen yrittäjä, jolla oli velkaa joku 25 000, mitä lienee ollut. Ja se oli aina sanonut, että ei kannata mennä töihin, kun ulosotto viipi kaiken ja hän ei mene töihin. Ja sitten lopulla se sitten
tämä vanhentumislaki on vasta 2008 tullut, että se on aika uusi. Ja sitten selvitettiin sitä, kun me sanottiin, että siellähän saattaa olla vanhentunut, että miksi tämä on näin pitkään ollut työtön. Ja selvitettiin velat, niin velkaa oli 930 ja minä neuvottelin perintötoimiston kanssa, niin piti maksaa 320. Siinä oli hänen velat. Ja sillä käynnillä, kun hän sai minulta sen maksutiedot 320, niin sanoi, että nythän tästä joutuu töihin. No niin, mikä ettei. Mutta ihan ihana. Työnteko on hirveän kivaa. Eli velat työllistymisen esteenä, siinä tuli sekin selvitetty. Rikollisuudesta aiheutuneet velat on yksi semmoinen kompastuskivi, koska se rikoksen ne on lähtökohtaisesti velkajärjestelyn este. Ja sitten sitä pitää miettiä, että onko se rikos sen laatuinen, että se on tosiaankin sitten este myöskin painavilla syillä. Kaikki henkeen ja terveyteen kohdistuvat rikokset ovat kyllä niin voimakkaita esteitä, että velkajärjestely ei saa. No sitten entistä enemmän meillä on näitä asunnon säilyttämisiä, on omistusasuntoja, jotka ovat pitkään myynnissä eikä mene kaupaksi, niin ei auta muu kuin sitten järjestellä niitä järjestelyn kautta. Sitten on nämä erilaiset sairaudet, mielenterveys, päihdeongelmat, ne on aika vaikeita. Ihmiset on hyvin lyhytjännitteisiä ja tarvivat niin kun neuvonnassa se näyttäytyy sillä tavalla, että neuvoja joutuu hirveän paljon niin kun tekemään. Ei nyt voi sanoa puolesta, mutta sitä yhteistyötä ja vähän tyrkkimään eteenpäin. Sitten on erilaiset addiktit, että pelivelkoja on aika paljon olemassa. Ja saattaa olla suuretkin tulot, ja siitä huolimatta velkaa on tullut paljon. No sitten mennään eteenpäin, näin velkaneuvojan tehtävät, nyt on tullut tässä kerrostua, päästään tänne, se mennään ohi ja vielä sekin mennään ohi. Nyt mulla on muutama keissi, mä en tiedä yhtä paljon, minä olen käyttänyt aikaa. Ihan riittävästi, mutta me kuunnellaan mielellä. Okei, selvä. Muutama tämmöinen tapaus tässä on sitten, että saatte vähän viritellä nyt, kun olette kuullut, miten määritellään talous- ja velkaneuvonta, niin nämä on ihan todellisesta elämästä ja täällä on muutama sellainen, jota mä en ole vielä ratkaissut loppuun saakka, että minusta olisi kiva, jos työ ratkaisitte minun puolesta. Että sitten, tässä on työssä käyvä 35-vuotias yksin asuva mies, elatusvelvollisuus yhteen lapsen, nettotulot 1340 €, vuokra 850, elatus 178 €, rikosperusteista velkaa 3500 ja se on viime vuodelta. Ja siinä sisältää korvausvelkaa yksityiselle henkilölle 1600, loput sakkoja ja muuta. Ja tällainen viesti, että korvausvelkaa yksityiselle henkilölle tarkoittaa sitä, että siellä on pahoinpitely tai joku, jossa on niin kuin tapahtunut jotain. Koska se, että jos se on jollekin muulle, niin se ei lue siellä tuomiossa tuolla tavalla tai ulosottolistallakin lukee näin. Myöhän poimitaan nämä tiedot niin kuin hyvin hatarista lähteistä, että me ei saada niin kuin välttämättä ihminen ei näitä kerro. Nyt kysymys sitten teille, että miten avustat ja ohjaat? Tuleeko mitään mieleen eturiviin tytöille? Ensimmäisessä puhelussa, pistähän seuraava kalvo. Ensimmäisessä puhelussa sanoin ensimmäisenä sanoina, että asumiskulut ovat liian korkeat. Yes. Ja meillä velkajärjestelyssä hyväksytään vain kohtuulliset asumisen kulut ja yksin asuu 4 huonetta keittiöasunnossa, niin on puhelimessa neuvottu, että edullisempi asunto etsintään. Meillä ei ole mitään väliä sillä, onko 5 huonetta vai monta huonetta, mutta se kulut on se, mitä velkojat hyväksyy ja mitä laki hyväksyy, niin se on niin kuin se meidän raja. Et me voidaan olla ihan samaa mieltä, mutta se ei auta. Rikosasiasta oli valitus hovioikeudessa menossa. No, silloin kun on prosessit kesken, niin odotetaan sitä päätöstä. Puhelimessa neuvottu, että alkaa säästää sakkoihin, koska sakon maksaminen voi tulla ajankohtaiseksi milloin tahansa. Ja sitten rikosperusteiset velat korvaus yksityishenkilölle tapahtuma alle vuoden vanha on velkajärjestelyeste. Ja se on kyllä ihan siinä ensimmäisessä puhelussa niin kuin sanottu hänelle. Yksityishenkilö voi hakea valtiolta korvausta vahingosta, joten hänen sijaan voi tulla valtiokonttoriksi velkojaksi osittain tai kokonaan. Ja nyt en ihan varmuudella voi sanoa, mutta se pitää tarkistaa teidän jokaisen, että joskus jos joudutte tämmöisessä tilanteessa neuvomaan, että mikä on se aikaraja. Se oli joskus 3 vuotta, että kun oli siitä tapahtumasta tai päätöksestä tullut päätös, niin 3 vuoden aikana piti valtiokonttorilta hakea se korvaus. Ja
silloin jos tämmöinen prosessi on kesken, niin ei voi tehdä mitään hirveästi. No käynnillä sitten, kun otin käynnille, koska he vaatii, että käynnille pitää päästä, vaikka oli selvitetty, että ei voi oikein paljon tehdä. No säästössä oli rahaa, koska minä puhelimessa neuvon, että alkaa säästämään. Minä laskin hänelle asumiskuluja tuon 8,5 saan tilalle niin kuin 500 ja siitä pääsin maksuvaraan jonnekin sinne. Minä sanoin, että 130–180 € on se hänen oikea maksuvara. Ja siitä hän sitten keksikin, että 150 hän alkaa säästää. Säästössä oli rahaa ja se sakko aktualisoitu sille välissä, eli sitten siihen saatiin sitten kerralla iso summa sitä rahaa laittaa. Ja jos joutuisi ulosottoon, niin tästä tulosta ulosotto olisi noin 400 € tai vähän yli. Ja hänellä oli vaan se, että hän haluaa sosiaalisen luoton, se kuuluu minulle. No kun velkaa oli se 3500 ja asiat kesken, niin ei se sosiaalinen luotto kyllä tähän tilanteeseen satu. Sitten eteenpäin. Joo, 30-vuotias pitkäaikaistyötön nainen ei ole ammattia, ei ole ollut yhtään palkkatyösuhdetta, yksi kuntouttava työ vuonna 2009. Sairastaa masennusta, sairastunut yli 10 vuotta, ollut vuosittain osastohoidossa, tulona toimeentulotuki, asumistuki ja asumiskulut oli tuossa. Itse ei tiedä velkojen määrää ja velkaantunut tuolla kauhean kauan sitten vippe- ja postimyyntiostoja sekä terveysmenoja. No niin, miten ohjataan ja avustetaan? Pistät se tulemaan sieltä. Tämä henkilö on tullut ohjattuna velkaneuvontaan, eli joku muu on hänet sinne ohjannut. Hänelle on lähetetty kirja ja pyydetty valtakirja velkojen selvittämistä varten, että saadaan ainakin osa velosta tietää sitten vähän mistä puhutaan. Sitten hän ei usko tilanteensa muuttuvan, on hirveästi menneisyydessä kiinni, ei usko, että kykenee työhön koskaan. Käytiin talousneuvontakeskustelu siitä, että asumiskuluja ja välttämättömät menot tulee maksetuksi. Ja päätettiin, että selvitetään velat ensin. Velkaa oli sitten siinä vaiheessa noin 50 kappaletta, summa 22 000. Tehtiin velkajärjestelyhakemus nollaohjelma. Sitten oli allekirjoituskäynti. Niin hän toi vielä semmoisen sentin nipun velkoja, 25 kappaletta, 3 tonnia löytyi vielä. Ja neuvoja tekee tästä velallisen esityksen maksuohjelmaksi velkajärjestelyhakemuksen mukaan. Eli nyt tässä minä rupean tekemään sitten ihan oikeasti sen lain mukaista, että se lähtee se esitys siihen mukaan. Hei, minä kysyisin tässä kohtaa nyt, että jos on tällainen tilanne, että hän vielä tulee niin Peukalon-Hannalisen kanssa lisää, niin ymmärtääkö me siinä kohtaa nyt, kun meillä on niin tämä prosessi päällä ja ollaan jotain ohjelmaa siellä rakentelemassa, että nyt loppuu se ostaminen? Kyllä. Ne oli vanhoja velkoja, mutta hänellä ei ollut mitään tietoja, sitten 1-2 jostakin tuli. Eli myöskin maksuohjelmassa ollessa saattaa tulla vanhoja velkoja aktivoitua, jos niitä ei ole. Niitä ei ole vaan kerta kaikkiaan, hän ei muista mitään ja myö ei voi niitä 200 perintötoimistoa kuitenkaan läpi pysyä. Niin hän oli tällaisia, mutta jos uusia velkoja tulee, niin silloin se on kyllä aika tiukka paikka, sitten ei hakemusta tehdä. Velkaantumisen täytyy pysähtyä. Niin just. Minä monta kertaa sanon ensimmäiselle käynnille, että tähän täytyy pysähtyä, tai puhelimessa. Seuraava mennään ohi. Ja 4. Siinä oli aika samantapainen tapaus tuo 3, niin ajan säästämiseksi mennään ohi. Nyt ollaan varmaan siellä velkaneuvonnan ytimessä, eli 40-vuotias avioliitossa oleva mies, entinen yrittäjä. Yritys meni konkurssiin 2013. Siinä realisoitiin perheen omakotitalo, työkalut, peräkärri ja auto. Ja tässä muuten meni ne työkalutkin sitten. Ja itse asiassa tämä kaikki käynnistyi jo muistaakseni vuonna 2011, mutta tuo talon myynti kesti niin kauan. Perheessä on 4 lasta. Puoliso valmistuu ammattiin 2015. Puoliso on kesätyössä. Työ jatkuu ehkä, ei tiedä vielä. Miehen tulot 2003, nämä on nettoja, 2300, puoliso 2400, asumiskulut 1136, perheessä ei lääkekuluja. Miehen maksuvara 908 € meidän järjestelmän mukaan laskettuna. Ja nyt ulosotto vain 622. Ja tämä onkin vaikea paikka silloin, kun maksuvaraksi tulee suurempi, kun meillä lasketaan se sen lain mukaan. Ja ulosotossa tietenkin täällä otetaan huomioon ne kaikki 4 lasta ja siellä taisi olla vielä puolisollakin lapsia. Nyt kun avioliitossa menot lasketaan tulojen mukaisessa suhteessa ja tämä toinen puoliso hankki enempi, niin tämä hakijapuoliso
niin kuin kärsii siitä, että hänelle tuleekin pienempi osa menoista. Että hänelle olisi edullista, jos tämä puoliso olisikin pienemmillä tuloilla. No, mutta sitten ei tiedä, jatkuuko työ vai ei. Velat oli yrityksen aikaisen yritystoiminnasta peräisin 57 000 ja velkoja on maksettu ulosottoon 2011 lähtien. Miten te neuvotte ja ohjaatte? Mitäs Hanna sanoisi, kun tällainen tulisi hakea toimeentulotukea? Tämä on mun mielestä ihan selkeä VJ. Tämän selkeämpää velkajärjestelyasiakasta ei ole kuin tällainen. On töissä, ovat terveitä, on menetetty kaikki, velkaa jäi, maksetaan ulosottoon. Niin tämä on niinku se ihan number one. Katsotaan mitä me on tehnyt. Velkajärjestelyhakemus käräjäoikeuteen ainoa vaihtoehto. Velat selvitetty ennen käyntiä. Käynnillä käytiin läpi maksuvaran laskeminen avoliitto, miten rahaa riittää, kun maksuvara on melko suuri. Tässä on se hyvä, että tällä oli lapset pieniä ja kulutus ei ole vielä niin maksuohjelman aikana ei oleellisesti niin ehkä nouse, mitkään lapsilisät ei poistu. Ja koko perhe on terve. Tämä on aivan huippujuttu. Meillä kaikki ovat melkein sairaata, ketkä meille tulee. Ja velkajärjestely on aloitettu jo ja selvittäjä on määrätty. Tässä oli aika vaikea velkavyyhti, niin tähän en ruvennut maksuohjelmaa tekemään. No sitten seuraava. 44-vuotias vakittuneen työyksikkö alaikäinen kotona. Jatkuva hoitokontakti masennuksen vuoksi lääkäriin, joka käy myös terapiassa. Masennus hoidettu monta kertaa. Hän on niin terveidenkin jaksoja ollut. Lääkitys on jatkuva, velallisella itsellään ei ole alkoholiongelmaa. Asuntolaina koroilla 106 000, remonttilaina 5 000 hoidossa. Lisäksi kulutusluottoja alle 10 kappaletta, summa 25 000. Lainat hoidossa, mutta asumiskuluja maksamatta paljon. Sähköt oli katkaistu, kotivakuutus irtisanottu. Erosi ensimmäistä puolisosta, jäi 3 pientä lasta. Toinen puoliso kuoli, olivat silloin 30-vuotiaita ja nämä hänen lapset sairastuvat tästä. Tämä oli semmoinen tosi rakkausavioliitto ja tähän lapset sairastuvat, kun he piti tätä isänään. Ja kolmas puoliso oli sitten alkoholisti ja siitä on nyt sitten erottu. Ja myöskin se lasten biologinen isä kuoli tässä matkan varrella. Ja nyt sitten, tämä on varmaankin, tämä olisi varmaan taas sitten tämä eturivin keissi. Joo. Miten lähdetään liikkeelle? Pistät siihen tulemaan ratkaisuun sieltä. Tämä on niin helppo, kun nämä on valmiina tässä seinällä nämä. Eli puhelimessa neuvottiin ensimmäisenä pankkiin. Kun sanot 106 000 ja kaikki on maksamatta pankkiin asuntolainan koroille ja me otan aina 6-12 kuukautta ja sen viestin niille, että velkaneuvonta on ohjeistanut, koska sitten pankit vähän kuuntelee paremmin, mitä se neuvoja on sanonut. Ja se onnistui muuten 12 kuukautta kertalaakista. Ja muut velat on hoidossa ja sitten sillä lainan lyhennysmäärällä yritetään paikata niitä asumiskuluja kuntoon. Ja velkaneuvonta aika varattiin asiakkaan toiveesta nopeasti, kun kaikki asumiskulut ovat rästissä. Hän ei halunnut tulla toimeentulotukeen. Hänellä oli tällainen selviä kohta. Sähkö oli poikki ja vakuutus pitäisi saada. Sähkö tuli saatu kuntoon sitten myöskin tässä matkan varrella. Laskettiin maksuvara ja sen riittävyys, jos kulutusluotos yhdistetään järjestelylainaksi. Eli tässä niin mä ajattelin, että kun säätiö hyväksyy järjestelylainan vakuudettomille veloille, eli niissä asuntolainoissa kun on asuntovakuutena, niin ne on erillä ja sitten muut lainat olisi erillä, jos maksukyky riittää. Maksuvara kohtalaisen korkea. Mielenterveys vaihtelee. Tehtiin taulukko veloista ja kuukausieristä. Taulukosta voi heti nähdä, että kuukausierät oli liian suuret. Että niitä pitäisi saada pienemmäksi. Ja lupasin, että avustan siinä. Käytiin keskustelut maksujen tärkeysjärjestyksestä, että ensin ne asumiskulut, pakolliset menot ja sitten velat. Ja tässä on koko ajan se lisävelkaantumisen vaara olemassa. Nämä on niitä tilanteita, että se lisävelkaantumisen estäminen on niinku ihan ykkösasia. Ja sitten annoin taulukoon, meillä on semmoinen 4 viikon menotaulukko lomake, että kirjaa niitä menoja, kun hän sanoi, että hän ei hallitse sitä rahaa niin kuin millään ilveellä, että se pysyisi hanskassa. Et sitten kirjaa niitä menoja, että sitten vähän niin kuin itselle selviää, että mihin se raha menee.
Ja voisi kokeilla 1-2 kuukautta, miten toimii ja toimiiko se hänellä niin kuin sillä tavalla, kun hän itse haluaisi. Mitä sitten tähän sanotte? Onko helppoa? Se on tämmöistä. Tämä jatkuu vielä, pistä se seuraava. Sitten mulla oli varattu seuraava aika hänelle, niin hän sitten soitti ja sanoi, että hän on kirjannut näitä menoja ylös ja olikin niin kuin saanut semmoisen hyvän tsempin päälle ja totesi, että kaikki menee mikä tulee. Mutta on tullut kriittiseksi kaupassa. Eli tässä oli myös se talousneuvonnan ydin, se osaaminen, että hän niin rupesi kaupassa kuitenkin miettimään, että tarviinko minä tätä. Ja sitten sanoi, että hän kerran kassallakin sanoi jonkun jätti ja sanoi, että ei hän tätä tarvii, hän ei tätä ota. Et siinä oli niin kuin se oppiminen ainakin yksi osa sitä tapahtunut. Hän oli itse sopinut velkojien kanssa pienemmät kuukausierät kulutusluottoihin yhtä lukuun ottamatta kaikki suostui. Täällä oli 10 kappaletta niitä velkojia. Ja aivan upeaa, että itse, koska ei aika harva meidän asiakkaista itse kykenee niin kuin sopimaan velkojien kanssa mitään. Velkojien suhtautuminen oli ollut positiivista ja se oma kokemus, että minä hallitsen asioita, niin oli ihan siis semmoinen voimaanottava. On saanut sähköt ja asumiskulut jotenkin ajan tasalle, mutta asuntolainan lyhennyksen alkaminen 8 kuukauden kuluttua pelottaa jo nyt. Takuusäätiön takauksella järjestelyluotto olisi mahdollinen, mutta itse pelkää, että joutuu liian tiukille. Elinkustannuksiin varataan aikuiselle se 538, hän ei voi sitoutua järjestelyyn, rahaa ei hänen mielestä riitä. Perhe, myös aikuiset lapset voivat paremmin ja viettävät paljon aikaa yhdessä. Menojen seuraaminen on jopa hauskaa. Velkaneuvoja hyväksyy, että mitään ei tehdä, asiat ovat jotenkin hoidossa. Me voidaan neuvojina olla sitä mieltä, että joku ratkaisu on oikea tai tämä on niinku se ainoa mahdollinen, mutta jos asiakas päättää, että näin ei tehdä, niin ok. Joo, tässä olisi sitten semmoinen talousneuvontajuttu. Vieläkö te jaksatte? Tämä on ihan vika. Työtön 23-vuotias nainen ja opinnot on jäänyt kesken muutama vuosi sitten. Ei ole ammattia, taiteellisesti lahjakas. Asuu yksin, ei lapsia. Läheisiä kuollut, masennus seurasi, asiat hoitamatta pitkään. On ollut huonossa parisuhteessa, on haluton kertomaan. Velkaa muun muassa opintolainat 1450, hääty 1700, itse ei tiedä velkojen määrää. Tulona asumistuki ja toimeentulotuki, asumiskulut 600 kuussa. Sosiaalityöntekijä ohjaa velkaneuvontaan. Kaupungin asunnon häätövelkaa on tehty maksusuunnitelma 60 €, jotta voisi saada edullisemman asunnon. Tällä lailla hän tuli minulle. Ja sitten syksy oli kun tuli ja aloitettiin velkojen selvittäminen, kun ei tiennyt itse veloista. Kertoi olevansa MTP:n asiakas. Silloin oli MTP. Niin. Ja käynyt useasti Sihtissä. Sai masennukseen hoitoa ja tukea. Masennusta sairastunut pitkään, opinnot jäävät kesken. Ei jaksa kertoa velkaantumisesta tai sen syistä. Mutta siitä oli kuitenkin useampi vuosi aikaa, kun ne velat oli syntynyt. Aloitettiin talousneuvonta, menojen kirjaaminen ja tulevaisuuden ajattelu, opinnot, työ, mitä haluaa tehdä ja mitä velkojen kanssa haluaa tehdä. Ja tässäkin minä sanoin, että nämä opinnot ja työ ja nämä omat haaveet, niin niistä pitäisi puhua niin kuin siellä typissä ja toimeentulotuessa, sosiaalityössä, ihan missä tahansa, mutta sitten tulikin tämmöinen vastaus, että ei tykkää käydä työkkärissä, kun siellä on väkisin meininki, se ahdistaa. Typin kautta kuitenkin sai kuntouttavan tai saattaa saada kuntouttavan työn. Ja velkaa olikin sitten yllättäen 26 kappaletta, summa 2500, vaikka silloin sosiaalityöntekijä sanoi, että se on alle 2000 vähän yli, että sen kun vaan teette ja menette eteenpäin. Ja tämän 6500 päälle oli vielä se opintolaina. Ja tämän asiakkaan silmät kyllä avautui heti, että nyt on pakko tehdä jotain. Ja tässä oli sellainen onnellinen juttu, että tässä ei ollut mitään niin kuin alkoholi- tai peliongelmaa, että sitten ja muutenkin oli niin kuin hoidossa nämä masennusasiat. Ja sitten hän maksoi sitä sopimusta asuntopalveluun, sitten hän sopi opintolainasta sen 20 ja sitten tuli Kelan takaisinperintävelka yllättäen vielä siihen, niin siihen 30.
Sitten päästiin jo kevääseen. Keväällä hoitosuhdetta ei enää ole, olo on kohentunut, tehtiin sopimuksia velkojille. Kuntouttavan työn ylläpitokorvaus meni kokonaan velkoihin, oliko se nyt silloin se 8 € päivä, taisi olla silloin. Sitten semmoinen paljastui verotustodistukselta, että hän on saanut perinnön mummolta, mutta sitä ei voi realisoida, kun se oli sitten jotenkin tälle sukupolvien yli. Ja ne on niinku niitä tilanteita just, että kun eikö niitä sitten jakseta kertoa vai eikö niitä sit ihan oikeasti muisteta, että olisi voinut vaikka eka käynnillä sanoa, että semmoinenkin siellä on. No sitten miten edettiin näiden velkojen kanssa, niin sitten se velkaantumisselvitys ja se, mistä oli aluksi haluton kertomaan, niin puolen vuoden päästä sitten niillä käynneillä, kun me kerran kuukaudessa niin kun tapasin tätä ihmistä, niin se alkoi pikkuhiljaa selvitä ja siellä sitten tuli jo tämmöiset diakoniarahaston, avustusrahaston mahdollisuudet niin kuin mulle mieleen. Diakoniarahaston avustus on hyvin pienimuotoinen, kertaluontoinen ja silloin kun on tosi pahasti käynyt, niin silloin voi semmoista hakea. Ja minä hain oman seurakunnan avustusta sekä diakoniarahaston avustusta ja saatiin molemmat. 2400, kohan se oli kaiken kaikkiaan, saatiin näihin rahaa. Ja sitten minä sain vielä valtuudet sieltä diakoniarahastosta neuvotella velkojien kanssa, että mihin ne laitetaan ne rahat. Ja minä tietenkin otin sieltä sitten ne velkojat ja kävin kulujen ja korkojen kohtuullistamisneuvottelut. Ja aivan uskomatonta, että me muistaakseni sain 1300, että se oli niin kuin hirveän iso määrä sitä rahaa tuli niillä velkojen ja korkojen kohtuullistamisella. No sitten asiakas hokasi itsekin matkan varrella, muutti edullisempaa asuntoa ja muutti avoliittoon, niin sitten oli vähän pienemmät kulut. Ja yllättäen hän haki takaisin lukio- ja ammattiopistoon ja pääsi molempiin. Ja sitten aloitti syksyllä niihin niin 2 tutkinnon lukemisen. Kun oltiin edellisen syksynä aloitettu, niin seuraavana syksynä oli tämä tilanne. No taas tuli jostain puskista yksi velka ja hän oli itse sopinut ja alkoi maksaa sitä, että hän oli hirveän paljon niin kuin terhakoitunut tässä matkalla. Velkasumma saatiin pienenemään kesän mennessä siten, että asiakas voi hakea sosiaaliluottoa kesän jälkeen. SOS-luottokäsittelyssä syksyllä velkaneuvoja neuvotteli vielä yksityisvelkojen kanssa kertasuorituksen määrästä. Velat hoidettiin, opiskelu jatkuu, asiakas iloinen ja helpottunut. Että tällaisia onnellisia tapauksia sitten myöskin voi olla. Sitten vielä seuraava. Ja yhteystiedot meistä löytyy Exoten sivulta ja siellä on puhelinnumerot. Meille lähtökohta on meille se, että asiakas itse ottaisi yhteyttä, mutta tietenkin minä itse pidän henkilökohtaisesti tärkeänä sitä, että jos on perheenjäseniä tai muita avustajia mukana, niin minä kyllä kaiken avun otan se, mitä se asiakas tarvitsee. Minä en sitä apua välttämättä tarvitse, mutta se asiakas, että silloin jos on asiakkaalla perheessä tukea, niin se on kyllä aika paljon tärkeä asia. Minä kiitän. Minä yritin kaikki aikarajoitteet, mutta mitä väliä. Asia on tärkeä. Juuri näin, kiitoksia. Meillä jatkan sen verran, että mitenkä haluatte tulla ohjaamoon tekemään muutaman tunnin viikossa töitä meidän kanssa. Meillä on sama asiakaspohja, varmaan tiedätte samat tapaukset, mitkä on, niin kuin näkyy tuossa yhteistyölistassa. Mielellään toivon, että olisi tällainen mahdollista. Vähintään se, että meillä kun on kaikennäköistä työpajaa tähän ohjaamoon tulossa, niin meillä varmaan on tämmöisiä velkaneuvontainfoja myöskin tarjolla. Niin siinä kohtaa ja sitten jos meidän etsivät tai erkkarit kertoisi nyt siitä, kun meillähän on pankkien kanssa tätä yhteistyötä, näitä ryhmiä, niin oletteko työ niistä keskenään tietoisia? Ei, siis oli tämä valtakunnallinen hanke, eli pankin pätejä koulutettiin vapaaehtoisena vetämään nuorille tällaista. Se oli lähinnä niin raha-asioihin liittyvää, että se ei ollut niinkään keskittynyt niihin nuorten velkoihin. Et silloin meillä oli taidepaja siinä niin yhteistyössä ja sitten oli samanlainen. Se on sitä kasvatusta, talouskasvatusta ja valistusta. Joo ja ylipäätään niin keskustelua siitä, että miten niin niihin raha-asioihin voi suhtautua, että sitä rahankäyttöä voi hallita ja unelmia voi toteuttaa. Että tässä oli niin aika paljon nuorempi viime keväänä niin oli näitä nuorisotilanuoria. Niin ei ole vielä ehtinyt luottotiedot mennä, kun on alaikäinen. Tämähän on tärkeää ennaltaehkäisevää hommaa, tämä nimenomaisesti tämmöinen, varmaan tällaista
ohjaamoon, niin voisin kuvitella, että tämmöistä. Mutta että minä mielelläni käyn missä vaan, mutta se on sitten tietysti aikaa rajoittaa sitten tietysti työpaikalla. Että siellä on kyllä melkoiset jonot ja ruuhkat meillä, että mikäli sitten työnjohto niin päättää, niin ilman muuta. Joo, mutta olette tervetulleet. Nämä on tärkeää informaatiota meille kaikille ja varmaan niin kuin yhteistyö jatkuu joka tapauksessa. Että kiitoksia. Kiitos. Okei. Täällä on toivottu pientä taukoa. Nyt meillä on vielä teot yksiköstä ja sitten pajatoiminnoista. Niin pidetään 10 minuutin tauko ja sitten palataan. Ottakaa sieltä, jos siellä on yhteyden takanakin, niin ihmiset on varmaan sitten käynyt vessassa ja hakea kahvikupin siihen. Jatketaan. Palveluverkkoluentoja, Eksoten toiminnot, nuorten paja. Toiminnoista tulee kertomaan Anu Lounat-Vuori. Sulla on niin vaikea tuo sukunimi, niin heti jäänyt mieleen. Hyvä, ole hyvä. Anu Lounat-Vuori ja olen työpajakoordinaattorina, eli minä teen töitä 4 eri pajan kanssa. Eli tämä nuorten paja, mutta sitten on myös Joutsenossa on tällainen metalli- ja puupaja. Ja sitten on Parkissa on tekstiili- ja puupuoli. Ja sitten on vielä tämä entinen Harapaisen paja, joka on nyt tällainen logistiikkapalveluksi muuttunut, niin heidän kanssaan teen töitä. Eli nuorten pajan yksi näistä Eksoten 4 pajasta. Mistä me pääsen tuolta eteenpäin? Nuolesta alas. Eli ihan lyhyesti, että mihinkä me kuulutaan tässä tämä nuorten paja Eksoten tässä organisaatiossa, niin me kuulutaan niin tuohon psykososiaalisen kuntoutuksen alle työelämäosallisuutta tukevat palvelut, eli teot. Ja sen alla on nyt sitten tämä nuorten paja ja muut nämä työpajat. Eli niin kuin me mainitsin, niin tässä on se Parkki, jossa oli se tekstiili- ja puupuoli, Harapainen, jossa on sitten tällaista logistiikkapalvelua. Esimerkiksi muuttoja sosiaalisin perustein tehdään jo paljon Eksoten sisäisiä kuljetuksia ja muuttoja. Ja sitten on tämä Joutsenon työpaja. Ja meillä näillä pajoilla kaikissa on sitten työllisyyskoordinaattori ja työhönvalmentaja, jotka sitten toimii näiden meidän asiakkaiden kanssa yhdessä. No sitten mikä tämä nuorten pajan niin kun tehtävä on, niin se on sosiaalisen osallisuuden lisääminen ja sitten tällaisen syrjäytymisen ehkäiseminen. Eli tämä on se meidän ydintehtävä. Ja tässä niin kun etenkin nuorten kanssa olisi tämä elämänhallinnan taitojen vahvistaminen tärkeä seikka ja sitten osallisuuden lisääminen. Ja nuorilla esimerkiksi monilla saattaa olla ihan päivärytmi on sekaisin, eli ihan sellaisia perusjuttuja, että saataisiin sitä päivärytmiä niin kuin, toimimaan ja sitten ihan tällaisten omien mielenkiinnon kohteiden löytäminen, omien vahvuuksien tunnistaminen, eli mikä se oma juttu niin kuin olisi. Ja me tehdään esimerkiksi yhteistyötä Sammon ja lukion kanssa, muiden koulujen kanssa, että jos nuoria kiinnostaa, että jatkaisi kesken jääneitä opintoja tai aloittaisi opinnot. Sitten on yhteistyötä on näiden, esimerkiksi meidän omien työpajojen kanssa, että nuoria ei ole pelkästään tuossa nuorten pajalla, että heitä on kaikissa näissä pajoilla, mitä meillä on. Eli nuorten pajalta voi esimerkiksi sitten
lähteä kuntouttavaan työtoimintaan tai avotyötoimintaan esimerkiksi parkkiin, jos on esimerkiksi kiinnostunut tekstiilitöistä tai puun puolesta, että mikä se oma juttu on. Tai sitten ihan hakeutua avoimille työmarkkinoille sitten, löytäisi sen oman alan, mikä se sitten on. Mutta monilla tietysti meidän nuorilla että ei ole sitä aiempaa koulutusta. Eli monesti se on sitten enemmänkin se, että mikä se oma ala olisi, että jos lähtisi sitten takaisin kouluun tai aloittaisi opinnot sitten. Jonkun verran on sellaisia nuoria, jotka on jäänyt opinnot kesken, sitten tulee nuorten pajalle ja sitten päättääkin, että haluaa viedä ne opinnot loppuun ja palaa takaisin sitten kouluun. Ja meidän asiakasryhmä, eli 16-29-vuotiaat nuoret, joilla ei ole opiskelu- tai työpaikkaa. Tämä ikä ei ole mitenkään hirveän tarkka. Meillä tällä hetkellä on yli 30-vuotiaita nuoria aikuisia, että tämä 29 vuotta ei ole mikään sellainen tiukka raja. Ja meillä on tätä nuortenpajatoimintaa sillä tavalla, että meillä on tiistaisin ja torstaisin toimii meidän niin alkava ryhmä. Ja se on 9. Anteeksi, minulla on tuolla väärin nyt. Mä olen miettinyt ensi syksyä, mutta tällä hetkellä se on 9. kello 14. Ja sitten maanantai, keskiviikko ja perjantai on jatkava ryhmä sama aika, eli 5 tuntia 9. kello 14 tällä hetkellä. Ja sitten tiistai, keskiviikko ja torstai iltapäivisin olisi 12 kello 16 tällainen non-stop-ryhmä, joka on kaikille avoin, eli sinne voi tulla kuka vaan. Voi tulla tutustumaan ja katsoa, että olisiko se toiminta sellaista, että haluaisi niinku ruveta käymään säännöllisesti. Ja sitten näitä aloituspaikkoja näihin meidän alkavaan ja jatkavaan ryhmään me ollaan ajateltu sellaista 12, että ehkä se ryhmäkoko tulisi olemaan sellainen 10, koska siihen on laskettu se, että aina joku jää pois, että aloittaa ja lopettaa, niin me ollaan sitten ajateltu, että se ryhmäkoko olisi vähän isompi kuin mitä se sitten loppujen lopuksi ehkä tulee olemaan. Että miten tänne nuortenpajalle voi ohjautua, eli kuka vaan voi tulla niinku tutustumaan, ja tämä non-stop on niinku ajateltu just, että se olisi tällaista matalan kynnyksen toimintaa, että kaikille avointa, että ei tarvitse sitoutua mihinkään. Mutta sitten, että jos niinku haluaa tällaiseen alkavaan tai jatkavaan ryhmään, niin nämä on ajateltu, että nämä on tällaisia suljettuja ryhmiä. Et me ollaan ajateltu sillä tavalla, että me haluttaisiin mahdollisimman monipuolisesti palvella nuoria. Et on niitä nuoria, jotka on sosiaalisesti vahvempia ja kokee, että se ei ole ongelma, että kun käy tällaisessa ryhmässä, esimerkiksi non-stop, että siellä saattaa se ryhmän sisältö vaihdella. Että saattaa olla eri päivinä vähän eri ihmisiä, mutta sitten on niitä, jotka kokee, että he haluavat, että on se oma ryhmä, että joka päivä on ne tutut ihmiset siellä, niin sen takia meillä on tämä alkava ja jatkava ryhmä, niin sanottuja suljettuja ryhmiä. Et sitten kun siihen ryhmätoimintaan lähtee mukaan, niin siihen on ajateltu, että 2 viikkoa alusta on tällaista ryhmäyttämistä, ja sitten sen 2 viikon jälkeen siihen ei voi enää sitten tulla uusia ihmisiä. Että me ollaan haluttu ajatella myös niitä nuoria, joilla on esimerkiksi tällaista sosiaalista jännittämistä tai he haluaa, että on sellainen pysyvämpi ja ehkä jollakin tavalla turvallisempi ryhmä, että meillä olisi molemminlaisia ryhmiä, tällaista avoimempaa ja suljetumpaa toimintaa. Ja sitten tähän alkavaan ja jatkavaan ryhmään meillä on sellainen Apsysas-lähete, jolla tullaan meidän palveluihin ja toimintaan mukaan. Ja sen voi tehdä esimerkiksi nuortenpajan ohjaaja, että jos teillä on joku nuori esimerkiksi tiedossa, joka haluaisi tulla mukaan, niin voi nuortenpajan ohjaajalle sanoa, että olisi kiinnostunut. Se ohjaaja voi tehdä sen lähetteen. Sitten meillä on nuortenpajalle
Sovittu työhön valmentaja Jenni Aalto, joka voi myös tehdä sen lähetteen, että hän ihan fyysisesti on siellä nuorten pajalla läsnä muutamana päivänä viikossa näiden nuorten ja ohjaajien niin kuin käytettävissä. Sitten on työllisyyskoordinaattori Sarianne Honkanen. Hän voi myös tehdä sen lähetteen. Ja yleensä Sarianne täällä nuorten pajalla on se, joka sitten tekee näitä päätöksiä ja on sitten yhteyshenkilönä esimerkiksi muihin niin kuin Exoten palveluihin. Tai sitten ihan esimerkiksi hoitava taho, monilla nuorilla saattaa olla hoitokontakti, että heillä on esimerkiksi oma hoitaja tai psykologi. Ja tämä hoitava taho voi myös tehdä sitten sen lähetteen. Ja se Apsuses-lähete, se on ihan tällainen elektroninen tai paperiversio, mikä tehdään. Ja sitten meillä on kerran viikossa on tällainen Apsuses-kokoontuminen, missä käydään sitten kaikki asiakkaat läpi, jotka tulee niin kuin meidän palveluihin. No sitten yhteistyötahoja, no vanhemmat, koulut niin kuin mainitsin, ja näihin kouluihin haluttaisiin enemmänkin tällaista yhteistyötä, että just näitä, että jos on koulua lopettamassa kesken olevia nuoria, että he ei jäisi niin kuin tyhjän päälle, vaan että esimerkiksi tulisi tähän nuortenpajatoimintaan mukaan. Ja sitten meillä on myös ollut niin päin, että sitten meillä on ollut tällaista saattaen vaihtoa, että sitten meiltä on ohjattu takaisin esimerkiksi sitten Sampoon tai lukioon tai jos on halunnut aloittaa jossakin muussa koulussa. No, nuorten tuetut asumisyksiköt on meidän yhteistyökumppaneita. Lasten ja nuorten talo. Sitten on mielenterveys- ja päihdepalvelut. Sitten on aikuissosiaalityön nuorten palvelut. TE-toimisto, jossa tehdään sitten, jos on kuntouttavassa työtoiminnassa nuoria meidän nuorten pajalla, niin siellä tehdään heille sitten nämä aktivointisuunnitelmat. Eli siinä sitten määritellään tavoitteet, että mitä se nuori tavoittelee niin kuin sen jakson aikana. Ja no, Kela, etsivä nuorisotyö, että heidän kauttaan tulee yhteydenottoja meille. Ja mikä tästä nyt vielä jäi, oli tämä velkaneuvonta, että meillä on myös nuoria on sitten velkaneuvonnan asiakkaina. Että paljon yritetään tehdä tällaista yhteistyötä, että meillä on niin kuin yhteisiä palavereja. Esimerkiksi hoitavan tahon kanssa, sosiaalityöntekijöiden kanssa ja sitten jokaiselle pajajaksolle meillä on niin kuin väliarviointi ja loppuarviointi ja sitten mahdollisuuksien mukaan, että siihen otetaan sitten näitä yhteistyökumppaneita myös mukaan näihin arviointikeskusteluihin. No sitten se toiminta, eli meillä voi olla niin kuin kuntouttavassa työtoiminnassa, jos on työtön työnhakija, avotyötoiminnassa terveydellisin perustein ja sitten voi olla toimeentulotuen toimintarahalla. Eli nämä nuoret saa sen 9 € päivä siitä 4 tai 5 tunnista, jota he sitten on täällä nuorten pajalla. Ja nuorten paja on avoinna arkisin maanantaista torstaihin 8-16 ja sitten perjantai on lyhyempi päivä, eli silloin nuorten paja sulkee ovet 1:15. Ja me ollaan suunniteltu nyt tätä ensi syksyn tai tämän syksyn, nyt ollaan jo loppukesässä, niin toimintaa, eli meidän päivä muodostuisi siitä, että aamulla meillä on niin kuin aamukahvi ja aamupalaveri niin kuin tälläkin hetkellä. Eli päivä alkaa sillä yhteisellä kahvihetkellä, aamukahvilla. Sitten tätä ryhmätoimintaa olisi kello 12 asti. Ja sen jälkeen meillä on lounas, niin kuin tähänkin asti joka päivä valmistetaan yhdessä tuolla nuorten pajalla lounas ja syödään sitten yhdessä. Ja sitten lounaan jälkeen alkaisi tämä non-stop-toiminta, eli kaikille avoin ryhmä, mutta aamupäivällä olisi joko se alkava tai jatkava ryhmä, joka on tämä suljettu ryhmä.
Mutta sitten lounaalla kello 12 sekä nämä aloittavat ja jatkavat nuoret sekä non-stoppilaiset voi sitten yhdessä syödä lounasta. Eli tämä non-stop-ryhmä alkaisi myös sillä, että tulevat kello 18 syömään. Mutta nämä on vielä niin kuin tällaisia alustavia suunnitelmia. Tässä voi niin kuin matkan aikana vielä suunnitelmat muuttua, mutta tämä on nyt se, mitä me ollaan tälle syksyllä niin kuin tällä hetkellä suunniteltu. Sitten me olen tänne ottanut muutamia kuvia. Meillä on paljon nuorissa etenkin taiteesta kiinnostuneita ja taiteellisesti lahjakkaita nuoria. On tehty tällaista tilataidetta jonkun verran. Mä näytän täältä toisen kuvan, että näitä julkisia tiloja ollaan koristeltu maalauksin. Sitten ei ole pelkästään niin kuin taidetta, että on myös liikuntaa ja tällaista teatteri-ilmaisua on ollut. Tässä on kuva taidetaonnasta, eli käytiin tuolla Taipalsaarella harjoittamassa tällaista metallitöitä. Ja sitten on tehty esimerkiksi kipsitöitä. Tässä tehdään erilaisia naamioita. Ja siinä veistetään kipsiä. Eli näitä on ollut hyvin niin kuin monenlaisia, mitä näitä taide, on niin kuin esimerkiksi ollut mediapajaa, on ollut runon kirjoittamista, ollaan tehty omaa lehteä. Tää niitä kaikkia nyt on ollut. Eli hyvin monipuolisesti ollaan yritetty. Nyt tällä hetkellä tehdään nukketeatteria ja kuunnelmaa. Eli on yritetty sillä tavalla, että kaikille olisi niin kuin jotakin ja sellaisia omia kiinnostuksen kohteita löytyisi. Ja sitten myös ollaan tätä yhteistyötä sitten näiden muiden pajojen kanssa yritetään lisätä. Et esimerkiksi nyt tuolla Parkin puuverstaalla tehdään sitten tätä näyttämöä, tätä nukketeatteria varten. Ja ollaan sitten tätä Monarin sisustamista ollaan sitten suunniteltu näiden tilojen mukaan, missä me tullaan sitten olemaan lähinnä tuon nuorten pajan kanssa. Ja liikunta on tietysti yksi sellainen, mitä on sitten tehty ja erilaisia vierailuja ja esimerkiksi Ylellä oltiin tutustumassa tässä hiljaa. Ja sitten täällä on vielä yhteystiedot, eli meidän ohjaajat on Susanna Hyrkkänen ja Hannele Juvonen ja sitten opiskelija Julia Kaikko. Eli nuorten päällä on 3 ohjaajaa. Sitten niin kuin mainitsin, niin työhön valmentaja Jenni Aalto on parina päivänä viikossa ihan fyysisesti tuolla nuortenpajalla. Ja sitten työllisyyskoordinaattori Sarjanne Honkanen. Ja minä olen siis työpajakoordinaattori, mutta minun työpiste ei ole nuortenpajalla, vaan minä olen tuolla Parkissa Parkkarilan kadulla. On se minun työpiste, mutta teen yhteistyötä näiden kaikkien pajojen kanssa. Ja sitten meidän palveluesimies koko TEOT-palveluissa on Tea Pitkänen. Eli tässä on nämä puhelinnumerot ja sitten sähköpostilla saa etunimi, sukunimi, exotet.fi saa yhteyttä. Ja sitten vielä näistä meidän ryhmien kestosta, eli se yksi ryhmä kestää, tai se toiminta jatkuu aina se, niin kuin 3 kuukautta, että me tehdään se 3 kuukaudeksi tehdään tällainen toimintasopimus sen nuoren kanssa, ja sen 3 kuukauden jälkeen voi sitten siitä alkavasta ryhmästä jatkaa sitten tässä jatkavien ryhmässä. Eli tosiaan ne alkavat ryhmät 3 kuukautta 2 kertaa viikossa kokoontuu ja sitten jatkavien ryhmät se sama 3 kuukautta ja 3 kertaa viikossa. Ja tosiaan se non-stop on kaikille avoin. Ja sitten jos siihen sen non-stoppiin tulee ja sitten päättää, että onkin kivaa ja haluaisi niin kuin sitten tulla tällaiseen niin kuin pysyvämpään ryhmään, niin sitten siitä non-stopista voi jatkaa sitten eteenpäin. Minulla varmasti jäi paljon sanomatta, eli jos teillä on jotakin kysyttävää, niin
kysykää, jos ne osaan vastata. Siellä oli käsitystä. Joo, minä olisin kysynyt ihan, että missä nuo työpajat ihan fyysisesti sijaitsee? Missä teidän paikka? Joo, eli se parkki sijaitsee Parkkanilan katu 32. Ja sitten siinä samassa Harapainen on muuttanut nyt siihen samaan. Eli siellä on molemmat tämä Harapaisen logistiikkapalvelu ja sitten parkin niin kuin tekstiilipuoli ja puupuoli on molemmat nykyään siellä samassa osoitteessa Parkkanilan katu 32. Ja sitten Joutsenossa on tämä metallipaja ja puupaja, niin se on Putkinotkontie 2 on se osoite. Ja 1.10. Niin, Pormestarin katu 10. Tuolta löytyy teidän tilat. Joo, eli me ollaan tähän asti nuortenpajan sijainnut tuolla Tullitie 7, missä yhä edelleen ollaan, mutta sitten lokakuun alusta niin tullaan olemaan täällä Monarilla. Ja sitten tätä yhteistyötä Ohjaamon ja muiden tahojen kanssa, että me ollaan jo suunniteltu sitä, että yhteistyötä olisi tämän nuortenpajan ja muiden tahojen kanssa tässä Monarilla, esimerkiksi bänditoimintaa ja sitten tätä mediapajaa. Tällaista yhteistyökuviota ollaan suunniteltu. Joo. Joo, siinä äskettäin varmaan olikin ihan selkeästi, miten kerännyt katsomaan, mutta että onko sitten ohjaus siis siinä Apsusassiin lähetteellä, kun siinä oli nyt niitä myöskin työllisyyskoordinaattoria ja muita, ketkä tekee lähetteen. Siis miten tämä nyt menee, jos meiltä typistä katsotaan, että tulisi nuortenpajalle, niin laitettaisiin Apsusassiin lähete, jonka jälkeen se teillä käsitellään ja laitetaan siinä nuortenpajalle, vai otetaanko myös sitten ihan suoraan teidän koordinaattoreihin tai johonkin muuhun? Toista se kysymys, niin se kuuluu tuonne lynkkiin. Se ei varmaan tuolta kuulu. Joo, eli se kysymys oli, että jos TYPiin esimerkiksi tulee nuori, joka olisi kiinnostunut nuortenpajasta, että kuinka se lähete tehdään, että voiko tehdä suoraan sieltä TYPistä vai otetaanko yhteys sitten työllisyyskoordinaattoriin tai tähän työhön valmentajaan, niin ihan voi tehdä molemmin päin. Eli voi ottaa suoraan niin kuin yhteyttä näihin nuortenpajan ihmisiin, tai sitten voi tehdä sen lähetteen, että meille on tullut molemmilta tahoilta on, että on tullut suoraan lähete, tai sitten ollaan ensin otettu yhteyttä työntekijään, että kumpikin käy. Joo, non-stop-pajoista olisin kysynyt, siis olen kyllä käynyt taidepajalla useammankin kerran, mutta varmaan viimeksi silloin, kun non-stoppia on ollut vain kerran viikossa, se oli silloin tämmöistä niin kuin käsillä tekemispainotteista. Onko niissä, kun niitä on nyt 3 iltapäivänä viikossa, niin poikkeaako ne jotenkin toisistaan, tai onko se muutakin kuin kädentaitoja? Joo, on. Siinä on niin kuin just tätä teatteri-ilmaisua, liikuntaa, kädentaitoja, eli mahdollisimman monipuolisesti sitä sisältöä ollaan suunniteltu. Ja sitten myös ihan niin kuin nuorten toiveiden mukaan, että yritetään ottaa niitä huomioon, että mitä pystytään järjestämään sitten nuorten toiveiden mukaan. Joo. No, nyt kun te muutatte tänne Monarille, niin onko toi työhönvalmentaja ja työllisyyskoordinaattorin kanssa tarkoitus tulla sitten paikan päälle parina päivänä? Joo, kyllä. Työhönvalmentaja on ihan muutamana päivänä viikossa ja sitten Sarjanne Honkanen, tämä työllisyyskoordinaattori, on aina sitten silloin tällöin käynyt nuorten pajalla, että ihan samalla tavalla ollaan suunniteltu, että tämä toiminta jatkuu. Joo. Löytyykö nämä non-stop-pajojen sisälle Facebook-sivuilta, kun nuorten pajalla on ollut Facebook-sivu, mihin on aina laitettu, että mitä kyseisenä päivänä non-stopissa tapahtuu? Joo, eli syksyllä on tarkoitus, että sillä tavalla taas se jatkuu. Et meillä on nyt kesällä ollut paja auki, mutta tämä on ollut vähän erilaista tämä toiminta tässä loppukesästä, koska meillä on ollut ohjaajia lomalla. Eli meillä on sitten aina vähän vuoroteltu näitä lomia ja meillä on ollut ainoastaan yksi ryhmä, mikä on nyt pyörinyt tästä loppukesästä. Ja sitten tämä muutto on iso asia, että meidän pitää sitä tässä järjestellä, niin me ei olla nyt sitä non-stoppia sitten pystytty sillä tavalla järjestämään tässä loppukesästä.
Mutta syksyllä on tarkoitus, että ihan samalla tavalla jatkuu, että siellä näkyy, että nuoret voi katsoa, että mitä niin kuin non-stopissa tehdään minäkin päivänä ja sitten miettiä vähän sen perusteella, että haluatko tulla tai haluaisiko jotakin muuta. Oliko vielä kysymyksiä? Minulla on sellainen kysymys, että muillekin. Meillä on 15.9. ohjaamon avajaiset ja koko se viikko on ohjaamon avajaisviikko. Vaikka ette vielä silloin ole kerennyt meille muuttaa, me hirveän mieluusti otettaisiin nuorten pajalta jotain sisältöä sinne meidän avajaisviikolle. Tuohon Alberi Jennaan voi olla yhteydessä. Meillä on siellä nyt jo kaiken näköistä pientä tulossa ja mieluusti myöskin muilta yhteistyökumppaneilta. Että oli sitten vaikka aikuissosiaalityöstä jonakin päivänä jollakin muotoa siellä näkyy sitten siinä meidän avajaisviikolla, että meille koko talo on niin kuin siltä osin niin avajaishumussa ja täällä tapahtuu eri päivinä, että me saadaan ruveta vähän markkinoimaan ja kertomaan. Niin vie terveisiä teidän pajanuorille. Haluan vielä mainostaa tässä, että meillähän teidän nuoret nyt ottaa kuvausvastuuta näistä meidän palveluverkkoluennoista ja tämä on tosi kiva juttu, että nähdään sitten taas syyskuun alussa viikkohuilla. Joo, ja sen verran kerettiin sen Sannan, sen toisen teidän ohjaajan kanssa jo puhuakin, että meillä kanssa tähän ohjaamoon liittyy näitä erinäköisiä pajatoimintoja, niin tehdään niissä sitten yhteistyötä. Ja ollaan jo vähän niin kuin hahmoteltukin, tuossa kerettiin, että tämähän on kiva, kun teillä on tämä non-stop, niin se mahdollistaa myöskin sitten siinä olemisen ja sitten ne pajajutut, mitä myö tuohon ohjaamon kylkeen suunnitellaan, niin on ihan samalla tavalla sitten myöskin teille avoimia sitten, mutta kiva, kun saadaan teidät tähän näin. Joo. Muutenkin myös on valtavan hieno asia, että nuoriso- ja monitoimitalo tämä on ollut tässä 81 vuodesta asti paikallaan ja nyt vuonna 2015, niin tämä tulee olemaan semmoisessa käytössä, että tämä ei ole ikinä ollut niin paljon nuorten käytössä. Minusta on hieno homma, että nyt lähestulkoon kellon ympäri tässä on nyt tätä nuorisotoimintaa, mitä ohjaamo tähän tulee. Saatiin teidät tähän näin, se on kiva. Ja sijainnilta on tosi keskeinen, että on kyllä ihan keskustassa. Ja tämä aikuisten talokin on aika hyvä, ettei kivellä saada heitettyä teille tuosta. Onneksi ne ikkunat toiseen? Niin, nimenomaan juuri näin. Mutta hyvä, jos ei ole muuta, niin olkaa yhteydessä aktiivisesti Alberi Jennaan, meidän ohjaamon koordinaattoriin näistä avajaisajatuksista. Oliko siellä vielä kysymys? Vai venytys? Venytys, joo. Kiitos sinne verkkoon ja nämä diat, mitä nyt katsottiin, niin laitan sähköpostilla sen verran teitä nyt kyllä häiritsen, vaikka niitä on. Ja laitan nyt sen varmaan se seuraava linkinkin, kun oli vähän niin kuin vielä siitä niin siinä postissa. Ja lisätään nämä palveluverkkoluentodiat sinne meidän nuorten palvelut Etelä-Karjalan ohjaamo-sivustoille, mihin tulee sitten myöskin tämä YouTube-video tästä unohtumattomasta palveluverkkoluennosta. Siellä voidaan sitten käydä katsomassa sitä monta kertaa. Hyvä, kiitoksia.